Ai Linda taas. Sen ensimmäisenä helouta vaan. Helouta vaan. Pahoittelut, että ollaan vähän myöhässä tuossa. Tuottajan veliperheinen oli käymässä tässä ja pienimuotoisissa synttärihuumoissa tuli vedettyä itsensä niin ähkyyn, että oli niin täysi olo, että ei meinannut saada itseään hän istumaan. Niin piti odottaa, että turvotusta laskee vähän se. Just ai viittu kyse kirjoa, että mitä me pelataan vai mitäs meinaat, että tämähän on valvontastriimi totta kai. Ai tää on Unitylla tehty tämä. Hi, my name is Jane. We might have met before, but you're about to rediscover a lot more about me. Maybe even more than you bargained for. This whole thing is like a brand new Corvette, still riding along the information superhighway. You put your strong, muscular hands around that controller and make me excited like it's haptic feedback. And I promise to do everything your little heart desires, but only if you check out all the new features and special contents. Just imagine you can watch me kick my sleazeball boss's ass, all in the new Plumber Vision. But if you make the wrong move, you could turn me into a nun yet again. Imagine that, me, a nun? No way. Really, it's all up to you. Who knows what you'll do with that little hot pad of yours? It's got way more buttons than the last time we met. I like a man who knows how to push the right buttons. Point is, life's a game, and this game is all about life. You do right by me, and I guarantee to do right by... Oh, whoa! What the hell are you doing? We're not gonna do this again. You are a sleazebag, and this is not the 90s. Do you think I'm stupid that I don't know what you're... Welcome back to Plumbers Don't Wear Ties. Now let me remaster your face. A remastered romantic comedy. Vai sillä tavalla? Oh my god. Okei. Tää on niinku se vanha valikkomusa, mutta tää on vähän se muokattu. Saaton ihme negatiivikuva borderiksi ton. Aito. Joo, toi on varmaan hyvä. Jos Unityssä jotain vikaa, ihan ei Pelataan. En mä niinku sitä... Meidän Unityhan on, tai no se Unity-firmahan yhdessä vaiheessa, sehän suututti kaikki nää niinku sitä käyttäneet, kun siis, en muista tarkalleen enää miten se meni, mutta nää niinku olis halunneet tehdä, että Unityllä tehdystä pelistä ne ottaa taas osuuden niinku jotenkin silleen, periaatteessa niin se meni silleen, että ne yritti säätää lisenssiä silleen, että niin ne ottaa jokaisesta pelin latauksesta osuuden, siis vaikka silloinkin, että kun normaalistihan ne ottaa osuuden silloin, kun joku ostaa Unitylla tehdyn pelin, mikä on siis fair enough, niilläkin kuuluu osuutensa joo. Mutta sitten myöhemmin siitä tuli periaatteessa niin semmoista, että ne ottaisi osuuden aina myös silloinkin, kun joku on omistanut peli ja asentaa sen uudelleen, mikä olisi potentiaalisesti ollut jollekin pienelle kehittäjille niin tosi siis paha niinku rahareikä. Ja sitten onhan Unitylla, kun se on helppo ja halpa ja tehty paljon roskaakin, mutta ei moottorissakaan sinänsä varsinaisesti vikaa ole. Vähän vaan ehkä yllätyn, että tää oli Unitylla tehty, kun olisin kuvitellut, että tää on vaan joku
copy-paste joobi suurin piirtein, mutta niin tietysti joku motto näille uusille ominaisuuksille tarvittu. Mutta joo, lähdetään katsomaan tätä klassista tarinaa. So I want to start a new game. Joo, ihan noita mitä. Developer work first time. No, otetaan vaikka sitten. Pitääkö itse käynnistää tää vai? Näköjään pitää. Plumbers Don't Wear Ties returning is an example of how YouTube culture and memes can manifest themselves into a real thing. I think the most common question when seeing that Plumbers Don't Wear Ties is coming back is why? Why on earth? Like, to me, that's almost more enjoyable than getting to release this project. Just knowing that there are people out there thinking, why are they wasting their time doing this? If you're just purely happy that Plumbers Don't Wear Ties is coming back, I think we need to have a conversation, because you shouldn't just feel happy. You should have questions, and you should be asking those questions. I ask myself questions every day while I'm working on this project, and I will for the rest of my life. I think the project is very interesting from this perspective of who else would bother remastering the worst game of all time to the level that... Ai kun saampas. Laitan pausille lähinnä sen takia, että tulin tässä mieleeni kysyä, että häni Akkiri, kun sinä siellä toivottavasti nyt vielä oletko en toit, mutta niin tai itse asiassa enpäs kysy vielä mitään, vaan Akkiri, jos olet paikalla, olisi sulle pienimuotoinen ehdotus kautta kysymys. We are trying to remaster it in terms of adding all these extras and these exclusives and these, bonus features. One of my favorite things about limited run games is that it seems that they have this ability to bring back things that shouldn't exist. And I don't mean that in a bad way. Somebody somewhere thought, like, what is the silliest game we could ever think of, like, releasing on modern platforms? And for the longest time, that was probably Night Trap. No, ei pahaa, vaan mä olin tässä miettinyt itsekseni sitä, että viimeksi kun Twitchissä oli vähän niinku tuommoista niin vähän levottomampaa porukkaa ja mietin, että mun useimmat modet ei usein paikalla, niin haluaisitko sä saada ainakin tuonne Twitchiin noi moden oikeudet? Sitä vähän olen miettinyt. Like, what's even sillier than Night Trap is Plumbers Don't Wear Ties, because, like, it's like, that is like really hitting the bottom of the barrel. There's no cash grab in Plumbers Don't Wear Ties. This is actually one of the hardest jobs we could possibly give ourselves, because we now have to give you a reason to buy the worst game ever made. The whole time I'm thinking to myself, are we really putting this out? Like, who is asking for this? I think it's really important to kind of recontextualize games that maybe culturally up until this point have only been the butt of a joke. Like, everyone knows Plumbers Don't Wear Ties, but does anyone actually know Plumbers Don't Wear Ties? How many people really know the bad games or have had a chance to play them? And I feel like, from a historical perspective, somebody needs to be making these historically bad games accessible again, so people can satisfy that curiosity that they have in understanding why these games are so bad. That's why I really like to see projects like these, is to sort of recontextualize things and put them in a different space than just, haha, this is stupid. It's funny, it's weird. There's a lot of bad stuff in it, though. There's stuff that hasn't aged very well, and I think people can learn a lot from sort of the bad that is in there, and just making sure that they don't try to replicate it. I mean, that's why I support publishing it. We're making this game readily available again. And I think we should, because it's important. Remember the bad parts of your history. Just remember them in context. And I think this is a good context to engage this game. When you go to a museum, not everything there would have been considered high art at the time of its release. We understand this, and Plumbers is certainly not high art, but it's a part of our culture, right? And it represents something that was really unusual for the console space. Anything that brings us closer to all video games of all history being available
I think is a very noble effort, even when it results in the release of the worst video games. There's a strong argument for the preservation of the worst games ever made being just as important as the best games ever made. Sometimes those interesting experimental efforts are more interesting to look back on than something that was, just really good and, hit the ball out of the park right away. The kind of noble, ambitious failures are as interesting to look back on as the successes. Those games, they can contextualize and tell you a slice of life of when these games came out and what the industry was like when they came out. Being able to actually look back at it and understand like kind of what they were doing, what our market was like at the time, why does this exist? When you're looking at this as a complete sort of time capsule, I think it becomes a lot more compelling. I hope that what we're doing with this game can contribute to what its final legacy will be. I think, like myself, there is a subset of people that find this era of video game history like just fascinating. I gather that those people are the ones that are actually like, okay, I'm kind of curious to see like what the heck are they going to do with this thing? Most people I think kind of got it. And this made me very happy for the reasons of like game preservation that come to a place where people kind of were like, yeah, this is awesome. It's not just about having, these greatest 8-bit games put in a compilation. It's not just about that anymore. I think the time is ripe for games like this to be reevaluated. Games like this to be reevaluated, and specifically this one because it is so unusual for, in terms of its content and its structure. I'm kind of hoping it inspires people to make games that are just as wacky and zany as this. Hopefully not still images, but get the vibe that this game kind of emits and see if they can try to replicate it with something that they want to make. So I want to say thank you for supporting an effort to remaster a game that nobody would have ever expected to get a remaster. And your support of projects like these will enable us to do more things like this in the future and remaster more games that are unexpected, forgotten, but historically significant to some level. Games that other people might not touch because they're bad or they're not, games that have this huge, wide amount of appeal. And I really appreciate people who will support endeavors like that. Mä olin, että mitä toinenkin on tämmönen pätkä vaan niin original. Hi, my name is Jane. We hardly know each other, but that's about to change. You're going to get to know a lot about me, maybe even more than you imagine. This whole thing's kind of like a blind. Don't keep me in suspense. Give me the full story. Mä vahingossa skippasin nyt sen introkohtauksen. No, se olisi ollut kuitenkin periaatteessa toi nainen puhumassa meille niinku vähän samanlaisia juttuja kuin siinä ensin yhdessä introssa sama nainen puhui meille vähän vanhempana. Whoa, deja vu. I've seen this all. Don't keep me in suspense. Give me the full story. Se voisi olla monen, jos vain sopii kuitenkinpa. Kun mä saan poistaa. Niin sitä mä mietin, että mä voisin just niinku ehkä pahempia poistaa vähän niinku kanssa, ehkä sitten sun ei niinku välttämättä tarvii initiatiivia ottaa, mä voin saa sanoa sulle, ja kun sä kuitenkin oot useammin paikalla, niin olisin hyvin iloinen, jos haluaisin ottaa sitä roolin vastaan, mutta pakko siis niitäkään ei ole. Että. Mutta joo, otetaan kyllä ihan full story. Ai tää Changing Visionin toi kuvan laatu.
pikselimössöä. He näyttää vielä paremmalta kuin Ryan piti samat retit olevan noin negative pikselin kuvaun tuossa meidän Borderin kuvana. Triple X, onks toi alkuperäisessä kanssa? Meillä on popcornia, että tullaan istumaan tässä aika paljon tekemättä paljon mitään. Ainakin tosiaan näin alkuun. Ja taas tulee vantapuolta. No näyttää ihan jotain CG-hahmoa, siitä tulee negatiivinen kuvarusta yleisöstä. Seikkausta tiedetään niin tai en tiedä. Mä ite just olen nähnyt tästä muutaman videon, sen AV-käännän legendaarisen videon ja sitten ton nyttemmin kadonneen Sickness Destroyer kautta LJN Defenderin videon, tai se video, missä tästä puhui tämmöisessä formaatissa kuin Innocent Until Proven Guilty. Yeah, it's me. Leave your message at the beep and I'll come back to you. It's your mother. Now get your ass out of bed. I know you're there, John. John? I said get up, John. John, if you don't pick up this phone, I'll be in your face in 5 minutes. Yeah, Ma. What are you wearing today? My birthday suit. Very funny. I want you to wear that nice tie I bought for you. The polka dot tie? Get out of here. That sucks. What did you say? It's seersucker. I hate seersucker. Polka dots are not seersucker. Just wear it. It'll make a good impression. On who? The rats? Ma, I'm a plumber. Remember? Just do it for your mother. Ma. John. Yeah, okay. Okay, whatever you now, want. What have you done with Amy? I got her boiling in garlic oil. Don't get smart with me. Why haven't you asked her out? Ma, I think it's pretty obvious. What did you say? I said she's pretty, but it's obvious I haven't had time. Well, you better make time, mister. You two are perfect together. She'll make a nice little homemaker. Mark my words, it's a match made in heaven. I think I'll wait till I get there. Stop smart-mouthing with me, young man. Why is it I haven't seen you with any woman? Why is that, John? Don't you like women anymore? John, are you gay? No, Ma. I'm not gay. Thank heaven. Then what is it with you? Why haven't I met any of your girlfriends? None are right for you, Ma. You mean of all the women out there, you can't find even one to marry? One's easy. I was going to marry 3 at the same time. Cheaper in the long run. Figure at least one will last me a lifetime. It's like the warranty they give you when you buy a water faucet. Cut the crap and listen to me. It's time you got married. You need children. I need grandchildren. I need my only child to bear fruit. And in my lifetime, don't you love your mother? Ma, just drop it, okay? No, I won't. Amy's perfect for you. Poor thing's just waiting for you, John. She's not my type. And what is your type? Some biker slut? You hate me.
Don't you? You hate my guts. Well, Well, make a don't job you? scare. Come on, admit Ma, it. it's just... I'm sick and tired of your excuses. Now I'm having Amy over for dinner tonight, and I want you there. Well, I'm busy. You be there at 6 sharp, mister. Ma, you're making me late for work. Love you. You hear Bye. me, John? I said 6 sharp. I'm Bye. expecting you. Perusmeno, kun ei ollut tyttöistä, niin jossain on pakko olla joku ongelma. Niinpä niin. Ja kun on tommonen äiti, niin että nyt äkkiä naimisiin, minä haluan lapsen. Mitä? Miksi joku lähikuva koirasta tolleen? What is this? Hello? Jane? Jane? Siinä on ihan semmonen ilme tuolla Janeillä, että nousi just sängystä tai on ihan niinku... How the hell am I supposed to know that? Now where the hell are you? I'm home, Daddy. What the hell are you doing home? Earth to Daddy. Come in, please. Why the hell aren't you married yet, Jane? In that last scene, that bitch of a mother told her son to have Your kids. fault, Now I'm telling Frank. you, I want some too. Your clocks are ticking. Now why the hell haven't you been productive? I haven't had time, Daddy. For Christ's sake, girl, how long does it take these days? You ain't that busy. Now damn it, Jane, you get on the stick and make some babies for your poor old father before he dies. Honey, why don't you come down and lodge with me Friday night? Lodge? Those guys are all geeks and dorks. Yeah, well, maybe they're geeks and dorks, but they can make babies in less time than it takes you to put on shoes. That's just the problem. Daddy, I gotta get to my new job. New job? What happened to the last one? Oh, all the guys kept hitting on me. What? Did you hit him back? You should have hit him back. Who the hell were they? No one hit my daughter. It's okay, Daddy, it's okay. It didn't hurt. Love you. Have a nice day, Daddy-o. Wait till I get my hands on him. I'll kill him. Niinku hetkinen. All the guys kept hitting me, ja niinku, it didn't hurt. Siis se tarvittiin ne oikeesti vetää niitä mukaan, eikä niinku, että ne nyt iskit. Mikä? No muuten mitä jos näitä nännin näkyisi jossain kohtaa. Siis niin nyt tässä pitäisi tulla niin näitä niinku kun nää käy suihkussa nää molemmat, niin pitäisi semmonen ihme sensori naamalla nännien ja muiden näiden taktisten. Niin justiin tolleen tai tommonen naama niinku näkyy tuolla sensitive-alueiden kohdalla, että ei pitäisi tulla bändejä. Alkuperäisessä jollain koodilla noi sai kyllä pois, mutta en tiedä sitten, että miten tässä versiossa. Pilalla. Ai pilalla, koska toi naama vai pilalla, koska toi äskeinen varoitus. Se varoitus mullakseni oli lisätty, tai ainakaan en ole koskaan kuullut siitä aikaisemmin, mutta ei paljon kyllä kuullut sitä naamasta koirastakaan tai sitä mikäli ihme negatiivifiltteri yleensä siinä hammasverkossa näkyy niin kuin. Onks toi Jane niin koko ajan tuossa jossain samassa posessa niin kuin tossa? Herranen päivässä. Ja lisää ja monta asiaa. Geneeristä musaa. No tossahan se juuri selitettiin, että toi Johnin äiti sanoi sille, että nyt äkkiä hän tekee mulle lapsia ja toi Janein isä sanoi sille vähän samaa ja no
kai se on vähän jumping ja head, mutta jossain kohtaa nämä sitten törmää toisaan siitä vähän, niin se juoni oikeasti alkaa lähtemään. Toiseksi siis meidän juonemme on se, että molempia paistaa hahtumaan perhe ja lapsia. Pelin nimi on Plumbers Don't Wear Ties, ja mitä meillä on? Siinä meillä on putkimies, jolla on solo, niin heti saman tien. Että mitä pahaa näin. No, meidän kulttuurissa ei mitään, mutta Jenkeissä kautta Twitchissä se olisi heti niin maailman hirvittävin asia. Kissa haluaa pois pelistä ihan selvästi. En niinku tiedä, onnistuuko jotenkin laittamaan kameran ihan loistavasti, kun katsoin ainakin ton statistiikan mukaan ei yhtään reagoi tuohon TV:stä tulevaan musiikkiin, vaikka on kohtuu kovaa. Vittu. Mikä mun musiikkiakin vaivaa? Hammer on a bike. Onks se ton äijän firman nimi? Mitä helvettiä? Mikä helvetti toi äskeinen kuva oikein oli? Oh god, mikä filtteri. Hyi helvetti. Ois sattunut sille niin. Ja tää kans niin. Mikä helvetti. Mä hetkellä toi näyttää keskaria tossa. Se ei vaan se niinku autos. Vai mitä se oikein tekee, häh? Voisi tästä trofeen katsoa? En tullut katsoneet, mutta olettaisin, että on. Whoa! It's 8 o'clock and I'm seeing a 10. What I wouldn't give to do her plumbing. Whoa, I'd call that better living through chemistry. This is Harry Armis. Welcome aboard. Please extinguish all smoking materials during the story, because it's going to get hot enough as it is. And fasten your seatbelts, because I'm about to turn this story over to you. Your assignment, should you accept it, is to get these two lovebirds together. You know how difficult it is in real life. One wrong move, and you're sitting home on a Saturday night. One wrong move here, and the consequences for these lovers could be dire and unexpected. Fair warning, sport. Go ahead, make their day, and your choice. But you better make it damn good. Remember, we're keeping score. So, who do you want to make the first move? If you want John to do it, hit A now. On AVGN:n videossa. Hetkinen, Bucks? Mitkä Bucksit? Mä en tiedä, että kyllä pitää pisteitä, mutta... Otas nopeasti trophies. Joo, kyllä tästä platinan voi saada. No niin. Ilmeisesti semi-ilo. Näin sellainen. No 20 tää maksoi, että... Jane may be daddy's girl, but she's no slouch when it comes to getting what she wants. Besides, John's really a whim. Jane makes a move on him before he can count to 10. Watch out, John. These two aren't ready to meet each other yet. Have them do it later on. No, koska tämä on tämmöinen interaktiivinen story ja tämä on interaktiivinen striimi, niin no, meidän taitaa olla täällä vaan Linda ja Akki, mutta sanokaas,
Jane? So, who do you want to make the first move? If you want Jane, maybe that... These two aren't ready to meet each other yet. Have them do it later on. Ja uskomatonta, että sanon näin, mutta tässä on parannettu ainakin pelattavuutta siltä osin, että mitä AVG:nä videot ymmärrän, niin alkuperäisessä 3DO-pelissä sun piti kuulla noin narraatiot loppuun aina, niin kun pystyit vaihtamaan tuota valintakohtaa. Akkiri sanoi, että 3. No Lindula saattaa taustalla, että no ehkä ei odota sen enempää, jos tulisi voisi olla tiebreak muutenkin vaan. Niin. Hi. Hi there. Hey, sport, how you doing? Guess who? It's Harry, your buddy. I knew I could count on you to screw up the story. Way to go. We got their adrenaline flowing, pumped up their interest, and you just let them walk away? You really bit off on that romantic sunset choice, didn't you? What a wimp. Hope you don't wait for romantic settings to meet someone. Let this be a lesson to you. Wait. You may be saved. John's having second thoughts. Let's listen in. Oh man, I blew it. It wasn't her, it's me. I gotta get some balls when it comes to meeting chicks. Maybe if my skin were a different color. Chicks don't like white guys anymore. They think we're too straight. Anglo's got no rhythm. Turhaan puhuu nykyiset, että nämä seksuaalivähemmistöistä valittajat. Damn, those bikers are looking for someone kinky. Maybe I should look more kinky. Nah, he's not for me. I just want to meet some nice guy. Maybe if I were small-breasted and just normal. Huh? What the fuck is this? Hey, babe. Looking for some action? What do you got in mind, cowboy? Oh, maybe go to my place? You know, hang out, have a beer, get laid? You know. Get laid? You're gonna need some help in that department. What do you mean, help? You saying I ain't man enough for you? I'm just your size. You won't be after this. All I want is a Joo, normal Akki life. osasit, Maybe joo. it's time I Ei said täältä it. katso näiltä mikkiä. I just want a normal life, you know, nothing special. Just a small house in the suburbs with lots of friends, a shaggy dog, a white Jeep station wagon, maybe a bit part at the local playhouse every now and then, canasta on Saturday afternoons with the neighborhood wives, maybe an affair with the meter man. If only I could meet the right guy. Are you my love? The one I've waited all my life for? Yes, my darling. Hey, don't touch my hair. I don't give a damn about your hair, lover boy. You don't know how long I've waited for someone like you. I have to know everything about you. Well, I graduated summa cum laude from USC in business. I work for Schleim & Schleim as a broker. I drive a black Beamer, own a condo in Encino, and make over $200,000 a year. Hey, I got $250,000 in the bank. I just got a hair implant. You like it? I vacation in Cannes every summer. You think I need a nose job? And I date at least one new woman a month. Guess what? You're Miss July. Oh, God, I thought you were different because you rode a motorcycle. It's not mine. I was just sitting on it. You could take your damn nose job and shove it.
I were blonde. Yeah, like more Scandinavian looking. Girls go for that. Yeah, maybe that's it. If only I were more exotic looking. Ainakin tästä on hyviä nauluja saanut. Wait a minute. Wait up. I don't know. Call me crazy, but all of a sudden I feel like a different man. And you've changed too. I'm in love with you now. You're so erotic. I love you, you Amazon. What? Are you crazy? I haven't changed one bit. No, there's something different about you now. Yeah, there's something different. I'm getting angry. What kind of a come-on is this anyway? Get out of here, you preppy. I want a real man. Wait a minute. Just because I cook souffles doesn't mean I can't. Can't what? I'm a real man. I'm also caring and sensitive. I love the arts, theater, children, grandparents, and chocolate chip cookies. You are so worried about your self-image. I bet you can't even get it up. Can't so. I doubt it. I can get it up. Can't. You bull-like bitch. You women just love to put down wimps. I mean men, don't you? Admit it. It's become a national pastime for you women. Hasn't it? Hasn't it? I hate women like you. I'll kill you for this. Huh? Well, let's don't get a pool with a PVC. White men can't use knives. I thought white men can't jump. Hey, champ. Feeling down at this point? Huh? The storyline even gave you extra characters to fool around with. And you still couldn't get the two lovebirds together. What is it with you, anyway? You skipped breakfast this morning? You want another chance? Well, I suppose. Now put your tail between your legs and go back to the original choices. And do the right thing. All right. I promise to do the right thing this time. Just give me another chance, okay? All right. I promise to do the right thing this time. Just give me another chance, okay? So, who do you want to make the first move? If you want John to do it, hit A now. Hit A now. There's no A in this controller. Jane may be daddy's girl, but she's no slouch when it comes to getting what she wants. Besides, John's really a whim. Jane makes a move on him before he can count to 10. Watch out, John. No ehkä mennään nyt sitten vaikka tällä. What the fuck? My name's Jane. Hi, John. We've got to stop meeting like this, baby. Better than a singles bar. At least we can hear each other. You are single. Yes, very. Unfortunately, I'm in a rush. First day at a new job. Here's my number. Call me sometime. I'll call you. I'll call you tonight. How's tonight? Can I call you tonight? You can call me anytime. Like I said, you can call me anything. I mean, anytime. And if you want anything, all you have to do is ask. What a smile! What a body! What a kiss! She's a 15, no a 20. She's a damn 1,000! And I got her number. I can't believe it! Well, I didn't exactly get it. She gave it to me. How could she give me her number? She doesn't even know me. She's a slut. I could be an axe murderer. I don't care if she's aggressive and bold. She probably just uses men for her own selfish, perverted purposes.
She's probably afraid of a commitment. Probably never had a real relationship. She won't give a damn if I don't have an orgasm. Selfish bitch. She'll just use me. God, I don't believe it. We're perfect together. Wait a minute. Something's wrong. The area code. Which area code? What the frig area code is it? LA's got at least a dozen. I know. Simple, I'll just make a dozen calls. You jerk. She gave you a phony number. That's why she was so easy. Too easy. God, I love it. She's much worse than I thought. Damn, I should have gone after her. What if I never see her again? I know. I'll put a note with my number on her windshield. Nah, she won't buy it. A beauty like that gets hit on all the time. Damn, if she doesn't call, I'll die. Man, I gotta get to work. No, this is more important than work. God, I have to wait for her. I know. I'll play with her rearview mirror till she comes back. I just gotta see her again. Hi. Hi there. What's happening now? Hey, sport, how you doing? Guess who? It's Harry, your buddy. I knew I could count on you to screw up the story. Way to go! We got their adrenaline flowing, pumped up their interest, and you just let them walk away? You really bit off on that romantic sunset choice, didn't you? What a wimp. Hope you don't wait for romantic settings to meet someone. Let this be a lesson to you. Wait. You may be saved. John's having second thoughts. Let's listen in. Tää sama kohtaus aikaisemmin, mikä tuli. Mä tykkään tuolta nyt nappina. Että joku voisi suu. Mä vaan kaukin tällaista huumoria. Niin on nykymaailmassa tosiaan, kyllä joo. Oh man, I blew it. It wasn't her, it's me. I gotta get some balls when it comes. Tästä tulee taas nää samat jutut. Pelataanpas nää pois. Bang. Wait him too. Laser. Women. All right. So, who do you want to make the first move? If you want John to do it, hit A now. Hi, my name's John. I'd like to make you, meet you. At least he speaks his mind. Hi, I'm Jane. God, he's cute. Great smile. Jane? John and Jane. Corny. I guess I could change my name to Tarzan. You know what? I really have to go, but it was nice meeting you, John. Wait. What are you doing later? For lunch? Can I buy you lunch? I can't seem too eager. Let's see how he handles rejection. I don't think so. Wait. How about dinner? A weekend in Paris? 5 minutes of conversation. I promise I'll be good. Hey, sport. Harry again. John made the first move just like you wanted him to, and look what happened. She's slipping from his grasp. We know she'd like to meet him. She knows she'd like to meet him. Because John knows she'd like to meet him. What's a guy to do? It's up to you, sport. John throws caution to the wind and pursues Jane. Be careful! Do girls actually like guys who are really aggressive? I don't think so. Have John wait later on. Vähän tuntuu, että tämä on väärä, kun se otetaan tämä. What a smile! What a bod! She's perfect! A 15. You jerk. You should have gone after her. She was just playing hard to get. What if you never see her again? I know. I'll put a note and my number on her windshield. Nah, she's not gonna buy that. She gets hit on every day. Damn! I should have gone after her. Now I'll never see her again.
Shoot, I gotta get to work. No, damn it, I can't. This is more important than work. I'll just wait here for her. Nah, she'll think I'm a jerk. But who cares? God, I hate rejection. She's worth the risk. I can't miss out on this. We're too perfect together. Toi oikein. Täällä pääkin etenemään tää. Siis ei jää. No jep. Your qualifications are outstanding, your recommendations superb, and yes, I know I promised you a job, but what happened was completely out of my control. Your position was canceled just an hour ago. I'm sure you'll find another job soon. But Mr. Thrasher, I came all the way from El Monte. I was looking forward to this job so much. And I do love downtown LA. I mean, I don't like the muggers or the dirt or the slums only 2 blocks away, or the trash or the homeless or the poverty or the crime or the potholes or every other person asking for a handout, but I really do love LA. There. Please, call me Mark. Oh, God, this is the most humiliating experience of my entire life. Oh, don't worry, Jane. If you're looking for work, you'll have lots of humiliating experiences. Oh, but isn't there something here for me? I know, I'll start in the mailroom. I'll empty trash. Can I clean up offices? I'll even make coffee. I can work my way up the organization. I just need someone to give me a chance, please. Mr. Thresher, I don't have a lot of money. I was counting on this job, praying for this. Oh, God, Mark, I'm desperate. Life isn't that harsh. Give Jane something to hope for. Niin, tämän mä tietenkin. Tässä mä tiedän, mikä pitää valita, joten käydään läpi. Poor Jane. She got turned away. Life isn't that. Well now, perhaps something can be worked out after all. You don't mean it. As a matter of fact, I've been wanting a personal secretary for some time. Would you be interested in that position? Oh, yes, Mr. Thresher. Of course, it's a full-time job, not just for the summer. You'd have to quit college. But I would... Of course, we do have a tuition support plan so that you can complete your degree at night. Oh, that'll work out just fine. Thank you, Mr. Thresher. Of course, you won't have much time for night school. You'll be traveling a lot on this job. Oh, I love to travel. I was hoping you'd say that. You'll be traveling with me, of course. With you? Is that a problem? Well, I mean that... Strictly business, Jay. No hanky-panky on this job. Don't you worry. I just want to show you the ropes. Oh, thank God. For a moment there, I thought you were one of those kinky, perverted bosses who got his kicks from exploiting his employees. I'm so relieved to hear you're not one of those. Oh, you have a wild imagination, Jane. I like subordinates who can fantasize. Ooh, I have all kinds of fantasies. Well, we'll get into that later. So what do you say? Well, okay, boss. It sounds just great. I'd love to learn all about the ropes. Thank you, Mr. Thresher. Oh, you're welcome. And please, call me Mark. Sure thing, Mark. I just love to be your personal secretary. Will $40,000 be adequate? 40,000! I thought so. Now, your first assignment starts today. I'll be spending the weekend at my luxurious bachelor pad in Pacoima, and I'm leaving at 4. Yes? What would you like me to do? Make coffee? Oh, no. I want you to be back here at 4, packed and ready to go. Oh, my goodness. Then it is real. I got the job, Mr. Thresher. I mean, Mark, how can I ever thank you? Please, don't worry about thanking me. I just want us to work as closely together as the dear Lord will permit. See you at 4. Oh, yes, sir. And thank you, sir. I'm so glad you're a religious man. Are you in the ministry? No, but your visit has made me think about starting one. Oh, I'm so glad I inspired you. Yes, you are a very exciting, inspiring young lady. Oh, thank you, sir. We'll see you at 4. Yes, I'll see you at 4. And tiellä. Voi
voi todistaa myös senkin, että olen täällä. Okei, ja mitäs nyt sitten? Jane, I had to wait for you. I couldn't leave things to fate or that stupid person controlling the story. Kyllä luultavasti en mä usko, että tässä menee niin kauan, että me koko yö tätä pelataan, mutta kyllä tämän tarina ainakin käydään läpi niin ihan alusta loppuun. Väärinen ja oikeinen vaihtoehtoinen. En ole sen verran kun pysty, mutta olisi vissiin pitänyt siinä yhdessä kohtaa valita se, että John menee ton Janein perään, mutta niinku... Tiedän, tässä ei ole paljon pelaamista, mutta tää on tämmönen niinku tarinapeli. Ai nyt se on siellä jo ton kanamaskin kanssa. Well, that ends their romance and your story. Jane ends up with the wrong man, and John's eating asphalt? Some matchmaker you turned out to be. Wait till you see your score after this. Why not give the girl a fighting chance? She was young and stupid in that scene. Did you really think he was going to offer her a job? Come on, take a closer look at this guy. He's pure sleaze. I'll tell you what, I'll give you one more chance to get these lovebirds together. I hope you're luckier with your own love life than you have been with this story. Want to try again? Hit the A button now. Life isn't that harsh. Give Jane something. Poor Jane. She got turned away. You know, we get at least 200 qualified applicants for each position here. And without exception, every single solitary applicant is desperate. Do you hear me? Desperate. Do you think I can't see through all this corny melodrama of yours? Do you think that I'm an idiot? You're acting. All of you applicants are acting. You're acting like you don't know where your next meal is going to come from. I hate people looking for work. You're all filthy slime. You're part of that seething, oozing mass of unemployment. Just look at you. You waltz in here with your perky little face and your bouncy little breasts, and you think you can walk out with a job. Well, I'm going to kick that little butt of yours out on the street. You and your sniveling little suburban education. You think you can just go into your crying act and get a job anytime you want. I'll bet you're a daddy's girl, aren't you? Aren't you? Used to getting whatever you want whenever you want it. All you have to do is start falling your little head off, and Daddy gives you whatever you want. Well, things are different in the real world. Thank you for your time, Mr. Fisher. Jobs are for those who are worthy. Jobs are precious and few. As you've just discovered, perhaps this will be a lesson for you, young lady. Perhaps you'll take your next job seriously, if you can get another job. You pea-brained preppy, you vain Volvo-driving vulva. Have you ever thought of the employer's point of view? Huh? The guy who pays half your Social Security? Who do you think pays your dental and your health insurance? Santa Claus? And who do you think pays through the nose on workman's comp when you fake an injury? Do you think jobs grow on trees? Who do you think creates jobs? You don't give a... I'm going after that guy in the parking lot. I'm going to get my little hooks in him, and I'm going to reel him in, and I'm going to marry him. I really do hate working. Daddy's right. My clock is ticking. It is time. I don't care if he is a biker. So what if he looks like James Dean? James Dean? My God, he is a rebel, not a geek. Oh, a rebel. I love rebels. I just hope he doesn't have a cause. I hate men with causes. They're such lousy lovers. Oh, I don't care if he does have a cause. I'm desperate. I don't even care if he doesn't have money. The poor thing, he's not a geek or a dork. God, I hate geeks and dorks. I'll do anything not to marry a geek or a dork. I'll even marry a biker. I don't give a damn about Daddy. He hates rebels and bikers. Oh, please be there. Wait! Who are you? I don't even know your last name. Where can I find you? Damn you! Do you know how many Johns there are in L.A.?
Oh no, he's gone. I blew it. I'll never see him again. Who picked this story? Damn you! I'll never forgive you. Now I'll be miserable for the rest of my life, thanks to you. Too bad, but hey, she wouldn't go for a guy like me anyway. Too classy. She wants some executive in a Mercedes, not a plumber on a bike. She's looking for someone who wears a tie every day. Just my luck with women. We could have been perfect together. Yeah, they could have been perfect together. But thanks to you, that won't happen. Hope you never have to write stories for a living. John has you to thank for his unlucky love life. And Jane would kill to get her hands on you. You screwed up, but hey, it wouldn't be the first time you screwed up a relationship, right? You want another chance? Bring your score up some so it won't seem like you're brain dead when it comes to this boy-girl thing? Well, that was a smart choice. Want to try again? Miksi se on niinku näkyy nuo ekat valinnat joka kerta? -60,000. Life isn't that. Note, you must be 18 or over to take a look at this decision. Idiot toi juttu. Jotenkin on hyvä, että niinku siinä alkukerran videossakin huomattiin, että tää pelihän tuli ennen kuin oli mitään niinku tämmöstä rating-systeemiä varsinaisesti establisoitua, mitä se pitäisi saa sanoa, mutta kansissa luki kuitenkin 17, ja tätä valintaa varten pitää olla 18, ja tämähän on se valinta, mistä niinku tarina oikeasti etenee, joten tää on pakko ottaa, niin You know, perhaps something can be worked out after all. Yes? Take your clothes off, Jane. I beg your pardon? You know, we get at least 200 qualified applicants for every position here. It's those people who do that little extra thing. They're the ones who get ahead. I mean, get ahead. Take my clothes off? You can't be serious. I'm not whistling Dixie, Jane. Now, if you're serious about this job, you'll follow my first directive and remove your clothing. Here? Now? Read my lips. Girly. No one told me about this part of the interview. I remember when I was just a little girl and I got lost in the park and I felt so alone. I couldn't find my daddy. He was nowhere around. No one was around. I just sat down and bawled my little head off until... Take your damn clothes off! Whoa. Now see how your sick curiosity led Jane into this mess? What kind of perverted monster are you? What kind of perverted monster who wants to play through this game? Jane says no to this disgusting proposal. If you really enjoyed the shower scene in this storyline, check out this decision. Oh god. Well, here we go. Promise I'll get the job if I do this one thing, Mr. Thresher? I give you my personal guarantee, my dear. Well, I guess it'll be all right, won't it? Of course it'll be all right. You'll be very happy working under me. Well, okay then. That's better. That's the spirit. I knew you could do it. Skenaario. Hope you don't mind being mieleen, kun mä voin niin kuvitella viimeaikaisten paljastuksia. Valossa Vince McMahonin ton tilalle. Vähänkin oli Avegalla toisi omat musansa siinä videossa. Wow, I had no idea she'd actually do it.
just niinku ylipäätänsä, tää on tietysti jollain ihmisillä, jotka on omat preferenssat, että miksi sillä ylipäätänsä on jotkut tommoset alusvaatteet. Now don't be shy, Mark. I know you really want it. I've seen a lot of men like you. Big boys with big cars and big offices with their big chests puffed up all the time. All this show to make up for that teeny little peony, right? Deep down inside, you're just a confused little boy, aren't you, Mark? You really don't like being the boss, do you, Mark? You'd rather have somebody else be the boss, wouldn't you? You'd rather be my subordinate, wouldn't you, Mark? Now take your clothes off, you filthy little boy! Oh, yes. Yes, yes. Get down on your knees, you bad boy. Oh, please, please. You promise to be a good boy for Jane? You're gonna do every little thing Jane tells you to do? Yes. Oh, yes. Yes, please be gentle. Now, what was my salary? Whatever you want, I don't care. Be gentle, please. Just don't hurt me. Oh, Don't hurt me, please. That's a good On boy. aina laineja You know ilmeitä, Mr. Boss, vaikka don't you, ilmeitä. Oh god. Oh, now you've done it. You've really done it. Ai siellä How could you meillä make Twitchissä Jane uusi into such a tuttavuus. perverted young Kaitu, thing? mikäs? She was such an innocent girl before you started screwing around with this story. Ei kyllä mitään. Is this what you want? Mutta tervetuloa. I've guided a lot of people through this story, but I've never seen such a disgusting series of plot choices in my life. But now that I know who I'm dealing with, I'm gonna give you one last chance to redeem yourself and get this story back on track. After this little episode, your score may be the lowest in this game's history. I hope you enjoy Saturday night television. Uh-oh, I screw up. Could you give me another run? Jane says no to this disgusting proposal. I promise I'll get the job if I do this one thing, Mr. Foster. This little gesture will prove you're a team player, Jane. You have my word you'll get the job. Well, I guess it'll be all right this one time, won't it? Of course it will. You'll be very happy here working under me. Well, okay then. Why don't you get comfortable? Take a seat in that other chair. Now that's better. That's the spirit. I knew you could do it. Hope you don't mind being videotaped. Oh, Mr. Thrasher, Mark, I don't mind if you don't. Ai tosta tuolta sieltä tulee alunperin. Show this tape to your wife, you animal! You think I'm an idiot? Semmonen kolahan nyt pulottaa tuossa vittu You think you aika belong alas in tai here with jotain. that perky little face and those bouncy little breasts of yours and you get whatever you want? I'm gonna teach you a lesson you'll never forget. You little bitch, no one does that to me. Ja continuity fail, sillä on vaatteet taas päällä. Päälläkin siis toi pukeudu. Help me, help! Run, Jane, run! Mikä vaikka tässä kohtaa mitä tulee?
Eikö niin, tuleeko tässä se... A damsel in distress? Chased by a killer wielding a letter opener? Well, sport, do you think you can handle this choice without getting the lowest score in the history of this game? Narrat. Kertojan Who vaihdos. the hell are you? I'm taking over this story. Over my dead body? Take that! You're not taking over the story! It's mine! It's my story! Fine, Damn it! okay, I'm taking it over! Give it to me! No, it's mine! Miksi se kun flashatteli? Tuliko Stone Cold Steve Austin yhtäkkiä paikalle vai? Phew! Finally got rid of that obnoxious character. And that horrible music. Named I'm what's known as a takeover artist, wanted in 30 states for hijacking fiction. Probably seen my face at the post office for terrorizing those Book of the Month Club romance novels. Now, if this is the first time you've had a story hijacked, well, buckle up, 'cause I'm in charge. Now, let's review the story up to this point. I'll just look at the choices you've made so far. Tässä kohtaa pitäisi käyttää nostaa Jackin kiltotuttaa kokonaisua. Padding. How could you do that? I don't believe it. How could you make such choices? I had to make those choices to get here. Were you raised in a barn? These are the most disgusting series of plot choices I have ever seen. Let me look at your score. You deserve every minus point you have gotten, and even more. Ja kyllä se... Tässä on niinku sitten tämän loputtaa, katsotaanko vähän niitä ekstra, niin mä kyllä haluaisin tietää, että... Mä otanko iloa seitys siihen, että minkä hemmetin takia tässä niinku Run, John, run. Tässä niinku on noita niin noita... Vaan noita pysäytyskuvia, että miksei tää ollut oikeesti just tämmönen FMV-peli. Tuo vammakin oikea vaihtoehto. Jos 310 000. No vaksit sentään nousee. John's not going to resort to violence. It's not politically correct these days. Not politically Choose this decision if you think he's man enough to try something else. Täällä melkein kun joku aikaansa edellä on ollut tämmönen. Luulisin, että tämä on väärä vaihtoehto, otetaan tämä. Kuva näytti melkein sitä, että Treasure ja John rupeais niinku make-out-mailemaan. Help me, help! Run, Jane, run! Stop right there, mister. Let her go. She's nothing but trouble. What a gorgeous tie! From your mother? Yeah, how did you know? Only a mother could give a son a tie like that. Well, I had to wear it because... You know, you've got a beautiful body. You must work out. You know, I ride motorcycles, too. Don't you just love the feeling of the power between your legs? I never really thought about it that way. Don't be shy. Now, I know it's awkward. I've seen a lot of young men like you confused about their feelings. Confused? Well, yeah, I have been kind of messed up. Like I said, I know a lot about you. I can see it in your eyes. By the way, my name's Mark. My name's John. You're not confused now about your feelings, are you? Well, I kind of... Now that's a start. Why don't we go someplace quiet where we can talk man to man? What do you say? Well, sure, why not? Okay. Daddy was right. Not all men are dorks and geeks. Some are dorks, some are geeks. Would you like to meet my mother? All right. I promise to do the right thing this time. Just give me another chance, okay?
Miinuksella kun vaan tulee lisää. Run, Jane, run. Run, John, run. Help me, help! Run, Jane, run! Niin, nyt sillä taas ei oo sitä vaipaa. Ymmärtäisikö kukaan oikeastaan tolla tavalla banaanikuoreen? Kolme. Miksei 666? Ja nyt ne on niinku buddy-buddyna katsomassa tai konserttia, what? Conservatory. Oh god, mitä pikseli. Himössö. Voi, jotenkin tuota kuvaa, mulla tulee tosta Treasureista ihan mieleen. Ja miksi taas toi kuva? Tuo äskeisestä kuvasta Treasures mulla tuli ihan mieleen, että nähtiin mitä Rick oli vanhempan. Ja montaa se sen kuvaa jatkuu. Beyond measure. What? Sen näyttely oli vieläkin eri. Näytti niin vanhempana. Joo, ei se ollut yhtään pahemman näköinen, ei. Mitä helvettiin se soittaa tossa kesken? Ei paljon. Treasury näytteli ollut kyllä puoli vähän vanhempi kuitenkin ja 30 vuotta tästä pelistä aikaa. Vissiin ainoa niin näistä näyttelyistä, joka tässä on niin tullut takaisin, että niin siellä alun extra introja vissiin just niin siellä kommenteissa kertomaan näitä juttuja, nyt toi Jane, John tai Treasure ei ole mukana. Ainakaan ite en nähnyt ainakin tai muualla takaan, että olisi. Treasure saattaa olla viikolla kuollut ton Johnin, luulisi ainakin olevan elossa. Aina tietysti kaikkea voi tapahtua, mutta... Mä vieläkin jatkuu. Jane, I'm here! Hold on! Wow, siellähän pantsut jo vilahti.
Minä muistan jotain enemmän jotain Halloweenia vai jotain helvetin Scooby-Doota tässä vaiheessa. Lyötkö sitä kurkkua? Se lyö sitä kurkkua. Ja nyt on sitten... This is a back and forth wrestling match. Kill that son of a bitch. Ooh, wait till my daddy gets a hold of you. Call the police! Whoa, no police. Don't call the police. You're going to jail for what you did to me. What'd he do to you? He wanted me to strip for him to get a job. You're disgusting. Go, call the police. Wait a minute. Whoa. I can make you an offer you won't refuse. There's no way you'll refuse it. It's been proven in many movies. What? A real job? Like in Working Girl? No, I'm offering you a lot more than that. Try $5 million. $5 million? For what? One night with you. I cannot believe how disgusting this story is. In the name of women throughout the world, I demand this story be stopped right now. I'm sorry, but I cannot allow this. Ei sun karatepupus hävisi. I am going to liberate... What are you doing here? Nyt tääkin mulla oli aavekäytössä silloin. Tässä ei tule niitä... Tässä pitäisi tulla luodireikiä pitkin ruutua. Onko se sitten poistettu vai? Ei sieltä ainakaan olisi olla aavekäytössä, niin se olisi tullut kommentoimaan sitä, että... So much for that liberation front. I'm back in control now. Ai taputtavat koirat. Mitä? No one takes over my story. Men have been beaten, kicked, slugged, and spat on throughout this sorry tale. I'm telling you, I've had it with these uppity women. They can take over businesses, they can take over the damn government for all I care, but the one thing they will not take over is my story. And this story ain't over till I finish my story. Now let me see how you screwed up the story. Täältäkö Cody-Rolls on napannut tuon jatkuneessa tarinastaan vai? As I thought. You know, I give you a simple little task like getting these two lovebirds together, and look what happens. I hate to imagine what your love life is like. Now let's see if you can save Jane from yourself. How could anyone refuse? Jane goes for it. Who wouldn't? $5 million for a night with her? Hey, butt out. This is between me and Thrasher, Mark. Now let me get this straight. You want to pay me $5 million big ones for a one-night stand? That's right, sweet cheeks. $5 million to experience your abundant charm. Hey, bub. $5 million just bought all my charms. Let's get to it. What about us? Go ride your bicycle. You're boring me. God, I can't believe you're so easy. I should have known. First thing I saw were those slutty eyes of yours. Sultry eyes, biker. Right, Thresher? Right, Thresher? You know, he's right. You are easy. I overestimated you. For $5 million, I get the whole weekend. A whole weekend? You whore. Hormone? What were you gonna do? Buy me a soda and expect the same thing? I ain't that easy. You want a weekend, it's gonna cost you $7.5 million, buddy. Well, with that kind of attitude, I just might reconsider this entire proposal. Now wait just a minute, bub. Your original deal was $5 million for one night, right? So what's $7.5 for 2 nights? I'm giving you a $2.5 million discount. That's way too rich. 5.5, and that's top dollar. No way, I ain't no slut. 7. 6.
I ate later that night ja tässä vaikka tulee 82 vastaus. Eikö nyt se tuli? Onko tää sittenkin oikein vaihtoehto vahingossa? How much is that anyway? Too much for you. 5 3/4. 6 6/8. Come on, you guys. This whole thing is ridiculous. Shut up, Hormone. I'm thinking. 6.5 and not a penny more. I mean less. I'm serious. That's it, or I'm out of here. I'm tired of this. 6 1/4 or no deal. Oh, all right. Now let's get started. What are you laughing about? He can't even make payments on his Mercedes. There's no way he's gonna spend $5 million on a prostitute. Prostitute? You watch your mouth. I ain't no prostitute. Oh yeah? What do you call this deal? It's business. Thresher's gonna make me rich. Make me feel like a virgin. Right, Thresher? Take more than a weekend to do that. Shut your mouth. Okay, so I'm easy. So what? Just don't tell my daddy about this one. Come on, Thresher, you got my number. You wore me down. I'll give you a break. You got me for the original price, $5 million for the whole weekend. Deal? What's wrong? You got the money, right? I asked you a question, bub. You got $5 million for me or don't you? What, you don't think I'm worth $5 million? How about 100? Why you? I told you. How about 1,000 for the weekend, huh? How about it? 1,000? Gee, I don't know. You got 1,000 for me? Yeah, I got 1,000. But it's gotta be for the whole weekend. I got this real nice, real luxurious bachelor pad in Puckpoima. What do you say? We got a deal? What about the job? We'll talk about that over breakfast. Jane, you can't. He's such a slime ball. How could you? How could you go to bed with him? Jane, I love you. I didn't mean what I said. I mean, but $5 million's nothing compared to our love. Toi äijän melkein tommonen ilme, että sitä naurattaa aina kun sattuu. You're a loser. Shall we, my dear? But of course. Just one question. How did you know? Know what, my lovely? I could be bought. I've seen a lot of young girls like you, confused about love and money. The answer was in your eyes. My eyes? Really? The eyes are everything, my dear. Are they really slutty like he said? Yes, my dear, your friend was right. You are a slut. If it's in my eyes, then I can't help it. I was born this way. Whatever. I don't believe it. Daddy'll be proud. I'm gonna make it with a geek. Hey, Thresher, you belong to the lodge? Hey, congratulations. Now you've really screwed up the story. Think about it. Jane ends up with a hairball and enters the oldest profession in the book. Now John has to face his mother and Amy over dinner. John marries Amy, has 3 children to please his mother, and leads an unremarkable and miserable existence. You just ruined 2 lives in 1 scene. Way to go, sport. Now look, you can either end the story under these unfortunate circumstances, you have only yourself to blame for, by the way, or you can see what happens when Jane declines Thresher's ridiculous offer. You're not really that way, are you? Of course not. Try again. How could anyone refuse? You know, Jane's really not that indecent. Choose this decision now. Who do you think you're talking to? Some bimbo? Who the hell do you think she is? Hey, let the lady speak for herself. Tell him. Tell him hell's gonna freeze over before you'd accept such a ludicrous offer. Jane, I love you. I loved you the moment we met. I waited for you. I idolized you. I've seen you in my dreams.
It is a lot of money. But what about us? I couldn't stand it. Just knowing you were with him. Even if it is only one night. What's one lousy night? What were you gonna do? Buy me pizza and expect the same thing? No, of course not. Jane, it's not that way. I don't want you for a night. I want you for a lifetime. I've been searching for you. Freudian slip. I'm gonna keep that in the script. I'm gonna use that. I'm gonna paste that together and use that. Okay. All right, ready? Oh, that's pregnant. Yeah. Okay. All right. Come to top, page 65. Jane, it's not that way. I don't want you for a night. I want you for a lifetime. I've been searching for you. I mean, okay, maybe you're not perfect. Maybe you do like money too much. Maybe you are a daddy's girl. Maybe you are spoiled rotten, but you can't be bought. That sort of thing only happens in movies. Who do you think you're kidding? Happens every day in the streets. How about 1,000 for a couple hours? Sure thing, buddy. Your place or mine. Whoa! You're disgusting. Then you two should be perfect together. He's all yours. Come on, Tiger, let's leave these lovebirds alone. Wait a minute. Can't leave me here with her. What about the police? Call the police. Deal's a deal. You called it. See, Thrasher, you can buy love. You just proved it. Don't worry, honey. He'll get his money's worth. Help me. You can't, wait a minute. You can't leave me here. Oh, God. I want to thank you for what you did. That was very brave. No one's ever done anything like that for me. Oh, it was nothing. Did you really mean what you said? You know, how you felt about me? I've never felt like this about anyone. This is so crazy. I feel so overwhelmed. I love you so much. It's such a crazy world. If anything should happen, if something should keep us apart, oh, kiss me, Jane. Kiss me as if it were the last time. Well, congratulations. It's finally getting steamy in the asphalt jungle. I don't believe you've made it this far, especially with a score like yours. Has John won over Jane with his heroics? Will he finally turn his life around and marry the woman of his dreams? Or would you like to see something completely different? Hey, give me the Hollywood ending. I'm a romantic person, you know. -470. Oops. If you didn't like the first choice, choose the second one. Hyvä, jotain ihan erilaista. John, I'm sorry, but there's something I have to tell you. Oh, God, here it comes. She has some dark secret. She's got a boyfriend. I knew it. Someone this gorgeous has to have a boyfriend. Oh, my God. What if she has a disease? Yes, what is it? I'm a virgin. Holy Mother of God! This is unbelievable. A woman of her looks and she's still chaste, unspoiled, and she wants me? I'll be the first? I don't believe it. I'm gonna marry a virgin in the 90s. Impossible. God, it's dirty work, but somebody's gotta do it. Okay, so you have a disability. You're not alone, you know. There's lots of people with hidden disabilities. It's not a problem for me. But it is a problem. I know. You think sex is dirty and disgusting. So you're saving it for someone who you really love, right?
You don't understand. I want to stay a virgin. Whoa, wait a minute. Marrying a virgin's one thing, but being married to a virgin is another. Who ever heard of a virgin wife? I don't understand. I'm going to become a nun. Oh, yeah, right. Sure, that's a good one. Now, come on, stop teasing me. I'm serious. I love you, Jane. I really do. And I love you, John, in ways that you'll never know. You see, ever since I was a little girl, I've known in my heart that I would serve God. But to do that, I have to sacrifice many pleasures. The moment we met, I knew you were a kind, gentle man, despite your kinky motorcycle gear. I love you, John, but I have a destiny. You do understand, don't you? But, I just saved your life. Don't you think you could reconsider? Maybe just for today? Maybe give me some quality time. John, I'm not a prude. I've dated men. In fact, they called me a PT in high school. I never did figure out what that meant, but I've never, ever given any of them quality time. Come with me to church this Sunday and I'll show you some real quality time. But wait. You see, I have this problem. It's congenital. Had it from the day I was born. Oh, you poor thing. What is it? Can I help? Well, you see, I get these urges deep down inside. Sometimes they're uncontrollable unless it's taken care of, like right away. And you're having those urges right now? Oh, it's bad. I mean, really bad. Maybe you could just help me out this one time. I was born with the same problem. And one time, the urge became almost uncontrollable. Yes, and... I came very, very close. And what happened? It was awful. I bet it was. What happened? Please, details. It took all my strength. The devil was in my soul that night, but I fought him off and, thank God, saved my virginity. Oh, yeah, thank God. And thank you for saving it for me. My life would have been ruined if I'd lost it. Oh, yeah, ruined. Saving virgins is my specialty. I'll pray for your soul. Right, he could use that. Can I at least buy you dinner? Oh, I'd love to, but I've already got plans. At my mother's. What a nice son. By the way, nice tie. Your mother give it to you? You guessed it. Well, you've done it again. What can I say? All John wanted was a little nookie, and you matched him with a nun wannabe? And now he's headed for dinner with his mother, who's arranging a shotgun wedding. Fine ending you created. You'll never eat lunch in this town again. This is Spotify, some Hollywood ending, boy. Want to try again? Hit the A button now. Hey, give me the Hollywood ending. I'm a romantic person, you know. I've never felt like this before. Never. Me either, ever. Maybe we should go somewhere and park. I mean talk. Yeah, I'd like that. What, talk or park? Talk, for now. I'm just testing. What about your work? I thought today was real busy for you. You just cleared up my schedule. John, I want to know everything about you. Where you live, what kind of work you do. That's so god-awful important. I like a man who takes his work seriously. I want to meet your mother and... Jane, hold on a sec. I don't want us to get started on the wrong foot here. There's something you have to know. Yes? What is it, dear? Well, you see, it's about my work. I'm really a plumber.
Oh, I just love your sense of humor. You're such a joker. No, I'm serious. I'm really a plumber. John, plumbers don't wear We have a ties. title Come on, drop. stop fooling around. I know. Why don't we get something to eat? I'm hungry. You have plans for dinner? No, I don't have plans for dinner anymore. Why don't we go to my place? I'll cook something for you. You cook? Well, if it doesn't work out, we can call for pizza. That sounds great. What? My cooking or my pizza? It doesn't matter. You've got me eating out of your hand already. Well, wait a minute. We're gonna get some. Now let's just pretend I was a plumber. Would it matter to you? No, stop it. You're such a jokester. I'm really a plumber. My nickname's Rooter. Okay, what if I was a janitor or a garbage collector? Would it matter? John, I love who you are right now. What's wrong with being an account rep? What's the big deal? Why do you want to be someone you're not? Just be yourself, John. I'm trying. Just so long as you're not a Tääkin lawyer. kyllä Hollywood Don't endi. insult me, Jane. I'd rather be a plumber. Are you sure you want to meet my mother? I want to know who's behind this. Give me the credits. Wow, you really want to go through this again? Ehkä nyt ei. No, I want to katsotaan, know kun who's kreditsit behind tulee this. aina skivat. GG, niin kyllä. Also, the voice of mother. I thought it was rude, but oli vaan näitä niinku modernisoijia jo. Onko ne ensimmäisetkin nimet? James Rolfe. Maybe AVG igen. Oho. Se oli feikki niinku toi. Hä? Ai tää on niinku kohtauskartta vai? Nyt oli vissiin se, että on täydennetään nyt tuo, jos toi 99 tuo laitetaan sitten hetkinen. Se liikkuminen on vähän hankalaa. Ai tää on tää intro, minkä mä skippasin vahingossa. No, katsotaanpa täällä nyt sitten. Jane, we hardly know each other, but that's about to change. You're gonna get to know a lot about me, maybe even more than you imagine.
This whole thing's kind of like a blind date. I mean, here we are in your brand new Corvette, riding along the super information highway. You put your big, muscular arm around me and whisper sweet things in my ear. And I promise to do whatever your little heart desires, but only if you make the right moves. Just imagine watching me get propositioned by my sleazeball boss. Why, you could even make me strip for him. But if you make the wrong moves, you could turn me into a nun. Imagine that. Me? A nun? Ha! I don't think so. But it's really all up to you. God knows what you'll do with that hot little mouse of yours. Point is, life's a game, and this game is full of life. You do right by me, and I guarantee I'll do right by you. But please, please don't turn me into a nun. I'm not that kind of girl. I've got a reputation. Around town, I'm known as Microwave Jane because they say I heat up faster than any micro. And when the fire people to the new code made me wear a smoke alarm between my eyes. And then the Coast Guard complained that I was creating tsunamis in my waterbed. And then the Pope visited and said I was the only person on Earth that'd been on my knees more times than he had. Now the president's filed a restraining order claiming I have a romantic interest in the Washington Monument. Oh, you men can be so vicious. Look at me. Just look at me. Do I look like that type of girl? Well, if you think I'm that type of girl, you got another thing coming, mister. Because I don't do one-night stands, I don't date musicians, and I don't roll over just because you bought in this game. Fair warning. I'll be resisting your every move and enjoying your every mistake. I trust it won't be the first time you made mistakes with the opposite sex. Now listen up. The rules of the game are real simple. You see, I meet this guy in a parking lot. Now you are supposed to identify with this guy. I mean, you in your own perverse, simple-minded way are supposed to be him. Got it? Now, if you make the right moves, I end up with this schlep. That is, I end up with you. But if you get real lucky, you end up saving me from the bad guy. You become my hero. And as a hero's reward, guess what? You get to take me home and have your own degenerate little way with me. Of course, if you make the wrong move, you may just end up playing with your little mouse the rest of the night. It's all up to you. Are you game? Then come with me and you'll soon discover why plumbers never wear ties when I'm around. Don't keep me in suspense. Whoa, deja vu. I've seen this already. First decision, please. So, who do you want to make the first move? If you want John to do it, hit. John throws caution to the wind. I can't let this beauty slip through my fingers. Se noi kukaan ei pääse. Flowers and leather? This guy's different. Interesting. To the most beautiful woman I've ever met. You're a charmer. Thank you. They're beautiful. No, you're beautiful. Come on, just lunch, please. You know what? I'd love to, but today's my first day on the job, and I don't even know when my lunch break is. She's weakening. Flowers are magic. Simple, I'll just wait for you. Here in the parking lot. You're crazy. About you? Yes. Just give me a chance, please. He's persistent. I like that. Great looking bod, too. Give me your work number and I'll call you about lunch. Today's not a good day. Why? What do you do? Uh-oh, she's trolling for financial data already. Damn, I know, I'll just lie. I'm a rep, you know, yeah, a representative. Oh, an account rep. My new boss is some kind of an account rep. Maybe you know him. Mark Thresher? Oh, yeah, Mark. Mark Thresher, sure. He rings a bell. I probably had a drink with him at one of the exclusive account rep clubs around here. Oh my goodness, maybe you two work in the same office. Wouldn't that be something? Oh, no. Different offices. How do you know? Well, you see, I'm an independent. I work my own account rep territory. I got my own office. Your own office? You must be very successful. Oh, I do all right. I'm really late. I'll tell you what. Why don't you give me your home number and I'll call you there, okay? Oh, yeah, that would be better. You know, today's a killer. I got meetings scheduled every hour. Lots of clients. Big clients. You know, big deals today. Lots of big deals. Tonight, call me tonight. Okay, I'll call you tonight. When? How about 8? You're perfect. I mean, perfect timing. No, please, I gotta go. I'll be waiting for your call. I won't eat till I hear from you. You won't let me starve to death, will you? I'm too young to die. What a smile. What a bod. She's perfect.
We're perfect together. I know we are. Juhli vaikka valehteli kyllä melkoiseen tuohon. What the? Että ihan sitä sitten lähti jossain Bollywoodin tässä lentoon tehäsmies tosta. I gotta go check my horoscope. What if she doesn't call? What if she loses the number? I'll never see her again. I know. I'll put my number on her windshield, just in case. God, what if it blows away? What if someone takes it? Damn. Now I'm late for work. I can't go to work. This is too important. I'll call in lovesick. I just can't lose her. If you life isn't that harsh. Give Jane. Yeah. What you? Go ahead. Party. Worry. Yes. Oh, thank you, sir. Tää tässä liikkuu kyllä täysin vähän voidaan ruveta niinku ihan jokaisesta asentossa. Se on 3 I want to know who's behind. That's it? Täältä en tiedä. Että mitä? Ai. Meitä tätä ohjataan jotain FPS-peliä. Tästäkö niinku nää kaikki loput nää niinku loput tulevat? Perhaps this will be a lesson for you. Perhaps you'll take your next job seriously. Häh? Olis toi niinku joku tapporuutu vai? Voi hetkinen, niin toiko niinku jahtaa mua vai? Se vissiin nappas nyt kiinni aikaisemmin. Joo, toi niinku Okei. Hetkinen. Niin mä pystyn ampumaan plungereita, niilläkään mä pystyn sitten niinku pysäyttämään ton. Tämähän on melkein joku kauhupeli. Siellä se tulee. Täältä nää kaikki profit melkein satelee sitten. Täältä saadaan nää kaikki
extra jutut. Tässä varmaan saadaan melkein tätä myötä se platina tässä striimissäkin jo. Ai ei olekaan siellä. Luulet se Treasure on tuossa kulman takana. Oh yeah, James Rolfe. Nice. What have I done? Mäkään syyt pelata toi alkuperäinen peli läpi on, että saa tänne rahaa, joka näyttää sitten riittävän varsin hyvin ostaa kaiken. Vasittelet hetkiä. Sitten vaan, että kyllä olen eksyksissä, että sieltä löytyy ainakin joku uusi juttu. Ja uusi plungeri, hyvä. Taas uusi plungeri. Taas jouskohtaus, hyvä. Ei oo siellä Treasure. Trofia 100, trofia 100. En ole nähnyt näin nopeasti satavia trofia sitten X-Men Destinyn Pleikka 3. Niitä en oo Tekken 8 alussakin, kun tänään kokee. Eli tossa oli kyllä satellitrofeja, mutta olis mulla oikein noita Conjureita mä en näe. Anteeksi, ettei mitä siitä, mutta Nintendo Switchia on lähes. 2 Plungeria. Aivan kohta platina. Game on. Siltähän tää vähän vaikuttaa melkein. Siinä on lisää. Perhaps this will be a lesson for you. Perhaps you'll take your next... Tää on niinku tuon kissan kohdalla, toi tuli selän takaa sitten yhtäkkiä tuosta Treasurein kimppuun. The cat is a trap. Nyt en jää kissaa kattelemaan tota. Toi joku kyky just poistaa ne sensuuriefektit. Näistä ei niinku tule enää trofeja näistä vai? No nyt tuli taas. Täällä lisää. No semmosia, että mä olin jo löytänyt. Nehän vissiin nää kaikki resetoidu aina kun on kuole vai resetoituuko. No vittu, otanpa oikeesti säikäri. Miten tässä voi olla suoraan ton mun naamalleni? Näkee mulla ei voi olla kuva 3 plungeria kerrallaan. Aina kuulen sen. Siellä se on. Täällä ei näyttää löydettävää. Täältä löytyy aikaisemmin jotain.
seuraavaksi se, että make the cat bark. Read the script. Toi viittas kai siihen, että täällä olisi vielä muuta kulttuuria yrittävää. Olikin kauhu. Jep. Täältä vissiin on vielä yrittävänä muutama kohtaus. Se tuli taas ihan naamalle. Toi kissa ei ainakaan hauku. Siellä on tullut plungerit. Äsken. Täällä on jotain. Joo. Käytiin taas tosiaan siihen, että nyt sitten... Ups, no. Niin. Ilmeisesti kai vielä yhtä tuolta löytää. Tää on sitten niinku, että pitääkö toita jossain siellä valikoissa tai jossain tuolla. Veikkaisin ainakaan se kissa tuolla ei tunnu nauttivan. Löytää sitä vielä yksi. Ilmeisesti. Tästä löytyy jotain. No siinähän se sitten olikin. Katsois sensor dog. Ja onko se nyt sitten, että se kissa haukkuukin, kun toi koira juttu mukana, vai mitenköhän sitten? Oh, meni hupi, fuck. Täällä on umpikuja. Oh shit. Perhaps this will be a lesson. Tässä on tää read the script.
Mikäs kummoinen peli sitten? Ei tää on. Latskossa kun tää on Plumbers Don't Wear Ties. Liittosin tuon itse alkuperäisen peliosuuden tässä näitä extra juttuja kerrallaan. Saadaan kohta vaan platina tästä suorassa lähetyksessä tästä vielä. Että jostain pitäisi löytää kisu. Niin, labyrintissa oli kyllä kisu, mutta se ei kyllä haukku. Tää on ihan 3D-modelli tää. Jos on noin henkkeinin tolleen ylös alasin niin kuin just oli. Tässä sekkaan. Teoksi. Kyllä. Just sitten vaan vielä ymmärrän sitten on näin. Se on kai enää se kissa. Paljon uudellisesti yrittää Lamp the Dance. Oliko että ei ole enää Make the Cat Bar. Kissa, joka täällä on, missä se oli. Jossa se on, mutta juoksesta päin mitään ei tapahdu. Onko plungerilla mitään ei tapahtunut? Vaan painella sitä tarpeeksi vai? Jostain tuolta. En pysty mitään inventorioa otakaan käyttämään. Ei katso, siellä saa kisutori. No kerroppa viha avaamaan. Ai joo, jos tiedät, että ei tarvi tässä sitten nyt ihmetellä. Oh. Se itekin on kattoo, mutta jos katoit jo, niin kerro ihmeessäkin, että miten se tehdään. Kalleinen on kissasta jotenkin. Okei. Pitäisi jotenkin saada, kun se oli tuon kissan. Nyt mä sain.
pääseminenkin on ihan ihme juttu. Näillä vaan haukkuu sitten vai? Aika alkaa ainakin katselemaan noita naukasuja, että mitä helvettiä. Tästä pienissä jossakin on annettu 10 minuuttia, herra jumala. Tätä pitää niinku vaan helposti painaa. Kontenttia kyllä. Kuulostaakin ihan haikulta. Onko se oikeesti vaan pitää vaan lämpötellä tätä, kunnes toi hemmetin kissa päättää haukastaa vai? Oikeesti meni kuitenkin. Ei sentään. Aiku on hyvin hämmentyneen näköinen näistä äänistä. Mun on niinku yksi rolli, mikä olisi pitänyt tehdä tähän. Kyllästyisikin mokaan tulee silmät kiinni. Tää toki kettiä ollut. Ohjeita. Ei se. Se oli niinku vaan rämpytystä.
ton kissat. Au. En mä tiedä, mitä mä tosta aktiivilukuukia mä katon joku sanoo, että alkataanko sä 10 minuuttiakin. No menkis toinen. No, haikoli reskontaa, ei ole mitään helvettiä täällä oikein kuuluu. Tää on niinku ihminen trollisi taas patina tästä, tää on niinku tämmönen trolli. No joo, mulla on vaan mitä tän aikaa. En ehkä ole ihan mikään rettu. En tiedä. Kai ainakin 5. Reaktioita vai? Ne vaan peseittää. Joo, mä näin kun mä haluaisin. Aina oli tuossa yhtä ja tuohon. Mitä? Ai jaha. Ai tässä ei oo mitään muuta kuvattua. Space technical difficulties. Tästä saisi mekin kyllä olla kyky vaihtaa tuo seuraava skineen ihan suoraan. Hau. Hakkiri saatana. Mulla näyttää siltä, että olisi voinut kuinka vannoin oli kyllä tossa alkuteräisessäkin ihan. Missä näistä on toi? Siellä on hän. What have I done? What have I done? Oh, God. Oh, no. What have I done? I think my first impression of CD-based games wouldn't really be games, but they were more like computer softwares, like a movie catalog. And you would look up movies on there, it would give you some information, and every now and then it would have a clip. They would actually include like a little clip, very low resolution, but it was a clip from the film. And it was like, wow, I'm watching a movie on a CD. Even CDs, for that matter, were kind of new. Just the idea of listening to music on a new medium was kind of interesting, because on a video game cartridge, there's a chip inside, or on an audio cassette, there's tape inside of it, but you don't handle it. You don't actually touch the tape. The CD was just, you're touching the data, so it seems. So CDs kind of had a negative impression, sort of, between me and my friends when they first came out, because we thought you could scratch them,
real easily, Niin mitä and oikein then katsoa YouTubea the tässä game nyt would vai? Ei, kun tää play on or ekstra the music. materiaalia. I didn't Tästä know how far CDs would go. It was No sort of a ilmeisesti, big koska se question vähän at niin kuin that nosti point. tämän pelin kaikkien With the tietoisuuteen 3DO, I aikanaan, only kun se knew teki the sen jaksonsa commercials. tästä. This is flying. This is Look real what you've flying. done. All those Tämä childish games. videon otsikkokin on just, että what We're all have I done with done? that now. Now we're going into real games. Yeah, I didn't know anybody who had a 3DO. I guess it was just too expensive. And I didn't really get a taste of it other than those commercials. Not until I started doing the nerd videos. So I never heard of plumbers don't wear ties until the fans requested it. So I had to try it out. And it was so bizarre. I didn't think it was possible to make a video of it because what am I going to do with this? Most of the games I would review, I would be able to change the course of action by playing the game. There's many variables to what I can do and what I can show happen. Plumbers don't wear ties. It's pretty much just a bunch of images that you're going to see no matter what. I can't really change the outcome of the game a whole lot. You'd make these choices for the characters, and then that was about it. I didn't think it was going to make a very good episode, but I tried anyway. It's basically just a basic sort of reaction video almost. I'm just going through it and being like, what the hell is this? That kind of thing. Like, there wasn't really a whole lot in my commentary other than just explaining what I'm seeing, as if I need like confirmation. Like, hey, is this what's happening? Are you seeing what I'm seeing? The panda head in the bedroom, the guy playing guitar with the plunger. There's all those weird filters and the guy with the chicken head. And then there's that really weird, like uncomfortable scene in the office where the boss, this real sleazy boss, tells her to take her clothes off. And then she like surprises all of us, but she actually does it. But she has like a whip and handcuffs, and she's like, okay, if I'm going to take my clothes off, I'm going to do this to the point where you're not even going to be able to handle it. I don't know what the point of the whole thing was, but it's such a weird game. The voices in it were really peculiar. Like, who do you think should make the first move? Press A now. I don't think the game was really meant to be seen by that many people. I think it was kind of just like an experiment. Like, they even put an outtake in there just to show that they weren't that serious. An outtake that's in it. So it's an intake, not an outtake. I guess it's in there just to show you that they're having fun with it and that it's not really meant to be taken serious. I mean, how could it be taken serious? But the fan response was overwhelmingly positive. Even to this day, a lot of people say, oh yeah, I remember your Plumbers Don't Wear Ties episode. I really like that. Or, like sometimes even like that was the first one they saw. Like your Plumbers Don't Wear Ties episode was the one that introduced me to your work. And that's pretty amazing. And yeah, I don't know, that this game sort of has a legacy that's very special and very one of a kind. And I'm really happy to be attached to it in some kind of way. So yeah, I'm honored. Mitä? Toi on ammattipainia. Holy shit. Hi, I'm Jeannie Basone. Nainen, joka näytteli naista tässä pelissä, on joku pro-painija. Of Wrestling was a TV show in the 80s. En tiedä, kohta se kai kuullaan. Tässä on video, että Meet Pro Wrestler Jane Basone. At a young age, I knew I wanted to do acting. I knew that, and I kept saying to Mom and Dad, I want to do this. I'd like to model. I'd like to give out Academy Award. I want to pose in Playboy. These are things that a 12-year-old, what am I thinking? I want to, what am I thinking? And my parents would just look at me and just keep moving on. So I figured, well, after high school, I'll do what I want to do. I got with an agency, and I just did one thing of extra work, the people that walk around in the background or they're sitting at the table. And then I went back to my regular job, which was drawing blood. That is a phlebotomist. That's not what I wanted to do. I'm sure that's what my parents would like me to do. So there just happened to be an audition, and I went home and I checked that audition. It was a sports TV show. I went after work.
I got to the audition. There's probably 500 different ladies there, and this man, David McLean, says this show is going to be about women's wrestling, and I didn't know much about wrestling. I knew every other sport, but I'm like, oh boy. And I saw about 20 girls leave their seats and walk out the door, and I'm thinking, oh no, what do those chicks know that I don't know? But I'm young, you know, no fear. Went down to the audition. I auditioned I went to the audition, which really was training. Mondo Guerrero was our trainer, and Mondo trained us Monday. Sitä pysty kilaamaan. Kuulitteko te sen? Se sanoi Guerrero, eiks niin? Ei kyllä Eddie varmastikaan, mutta joku Guerrero se sanoi. So I could work and then train at night. As I kept going back, I noticed that there was less and less women, and they were weeding down 12 ladies. They wanted 12 girls to do a pilot. That's all they needed, and they had characters for each girl. So at the end of the day, I was one of the girls that they picked, and they called my character Hollywood. My tag team partner was Vine, and we did a pilot. We took it to syndication to NAPI in 1986. And at the end of January, they called and said, pack your bags, you're going to Vegas. And so I did the pilot and all 4 seasons of that show. And that's when I figured at that point, I'd like to do more TV shows or more acting. Stunt work was another thing that I got into after Glow ended, and one of my friends said, let's go on a set and I'll show you how you hustle a set. And all that means is you're going down to a set to give them your picture and resume and meet with the coordinator. So I started doing a lot of that. And then wrestling, I started my own company, Hollywood Productions. And so main thing was stunt work, some modeling, some acting, and then the wrestling. The wrestling I've done from day one. I never stopped. Se nyt heitti tän. Ai, katoitin oikein vielä, että on sama peli kuin Euroopan. Ilta pitänyt peitä on, ei pysty nyt pelaamaan mitään, kun isä näyttiin 2 vuotta. Niin joo, toi juttu. God damn. Harmi, että kun ollut täällä vahankin, olisi voinut saada hyvät naulut siitä, kun pelaatiin tätä Flutterstone vs. Icea. Mutta tässä lähinnä katsotaan ekstra juttuja ja yritetään saada ehkä tämä hemmetin kissa haukkumaan. Nyt niinpä. Haukun nyt, please. Vaikuttaa hämmentyneelle. Siellä hyppii kumoltakin sen mietit pämmennässä. Miksi täällä jotain muuta mielenkiintoista?
was a restaurant that we used to work at noontime. It was a lunch lingerie show. And Michael used to be one of the patrons that would have lunch there and check out the show. I knew him probably quite a few times before he had asked about doing the game. And he lived in the area as well. And he came up to me and asked if I'd be interested in doing a video game. And I'm like, hell yeah, let's do it. Plumbers don't wear ties. Okay, whatever. Sounded off the wall to me, but he wanted Jane to be like the lingerie show. And she was. And then I got to meet John, which is Edward. I'd never met him before, a model. I don't know where Michael found him, but we got along very well. Oh, and then Paul Thrusher. He was a friend of mine. And I thought, oh my gosh, I have the perfect guy, sleazebag looking type of guy to be the boss. And Paul, he was perfect for the part. Poor Paul, you're not a sleazebag, you know, but he was perfect. It was a great experience. The only thing I was trying to figure out was how are they going to put all of that into a game? And I never saw the game. You know, people finish with certain projects and people move on. That's going to be something that never will happen. That's exactly what I thought. Oh, well, we shot it. That's it. I never saw the game until the internet got popular and I started getting those emails and I'm like, what? Where? You saw this where? So I wasn't aware of the YouTube Angry Video Nerd guy. And I clicked on that. I was horrified at first. I'm like, oh my gosh, what is this? But he was so funny because basically he's saying these things. We're thinking them, but he's saying them out loud. If you listen to the language that he's using, and it's so funny, I had to laugh. So that was probably my first indication that this thing that we did in 1993 is this game. Either people love it or they hate it or they think it's funny. And you have fan clubs of Jane. And then I looked at the views. I'm like, this game is in the millions. People are actually checking this shit out. I'm sorry. But yeah, I hadn't thought about it in years. So to see this coming back up and to have somebody remember that, that's cool. So I'm getting a new set of fans that I love. And I can't wait really to meet them and talk to them all about and answer their questions. Because I'm sure they're going to have a lot of questions. If you ask me would I do it again? Absolutely yes. Of course. It was fun. No regrets. You can always say no to any situation that you're in. Stand your ground. I had to do that a few times during the 80s and early 90s. And I just, walk and go to the next audition, the next gig. But never be afraid to say no. Stand up for who you are. I always did that. Have an open mind, but I think you're going to have fun when you play the game, and you're going to go, oh, that's not so bad. What, they're saying this, they're saying that? I've seen way more than that. I think you'll love it. Heittelee kyllä mihin sattuu. Oho, tää on sitten vähän pitempi video näköjään. Eiku, onko se? Okei, joo, ei kannata katsoa 18 minuuttia. Jahas. Okei. Peli kaatui. No, otetaan uusiksi. Hi, my name... Joo, ei kiitos vaan. Ai jaha.
Kaatuu uudestaan. Näkee, jos mä valitsen ton yhden tietyn videon, niin tää kaatuu joka kerta nyt ainakin. En niinku tiedä sitten, voisiko toi olla tarkoituksellinen vitsi tai jotain, mutta... Näkee, jos valitsee ton Jane commentary video, niin peli kaatuu. Okei, toikin on vähän liian pitkä. What I remember is just 1 or 2, maybe 3 trips to do this. I mean, look at it. You get what you put into it, I guess. There was a little video and then a series of stills through the game. We were definitely acting out the scenes because, as you can see, some of them look like he might have taken stills possibly off of the video and then camera shooting. There was no pre-production that I remember at all. Just show up on Sunday, 9 a.m. And the reason we did the weekends because everybody had jobs, plus I think Michael had a building that he worked at that was not going to have a lot of people around. And it was just Michael doing everything. I never had a bad experience through the whole thing. This was fun. He had my consent to say, yes, I'm going to kiss Edward now. Yes, take off your clothes. I just, now looking at it, I cringe a little bit because it's different. But everybody on set made you feel comfortable. It's a script. I'm following a script for a game. So I didn't see anything wrong with it when I was shooting it then. For the most part, we had fun, and I think everything went really smoothly. So I'm thinking the first day that we shot might have been in that parking lot at first. The footage of me driving, that's my car. However, when you cut back to the outside scenes there in Glendale, that blue car, I have no idea whose car that is. So we shot all the parking lot scenes first, and then we went into the building, and then, of course, running through the streets like we did. And I don't think that we had permits for any of the places. I think we were just like Ed Wood, on the run, let's go do it, quick. The interesting things is I love all the places that we went to. So I'm wondering, did I say let's go to Alvaro Street, let's go to Grauman's, the observatory, and those are like some of my favorite places to go to. Yeah. So I'm wondering if I had any input in any of where we went. I'm pretty sure it was my idea to lay down across the tracks with the train. I know it was my idea. I'm like, that's the damsel in distress part right there. We're doing that. I think Michael let us go with the flow. He gave us a lot of space to do what we wanted to do. I think that's what made the shoot so fun, is letting us do what we want to do. Hey, may I suggest this? And I probably didn't say it as nice as that. I probably said, we're going here, let's do this, blah, blah, blah. And then here's another question. Did he tell us what I should wear? Did I pick out? Because those are obviously my clothes. There's no wardrobe. There's no hair. There's no makeup. I mean, look at it. We're just like, get out of the shower, throw a little makeup on, go. Noin se tuli. Noin se tuli. Yes. Noin.
Completed the goddamn game. Sillä lailla. I think it's probably largely forgotten by people below a certain age that there was a time that seeing a video clip on a home electronic device, a digitized clip, was a novelty. You're going to get to know a lot about me, maybe even more than you imagine. The big promise of CD-ROM was that it had an amazing amount of memory capacity compared to a cartridge. And then the question was, what do you actually fill that memory with? It felt like it was kind of limitless when it came to CD-ROM. It was so much storage for that time. You know, hard drives alone were usually just in like the tens of megabytes in the 80s. Ensimmäinen kerta, kun koskaan kuulin näistä niinku and it was giving you 650 megabytes of data, and that was a lot videopeli at olemassa that time. Play, A kun good friend Tomat of our Puha ja family Miika was Huttunen always really up on the latest technology. Puhaa pienemmän siinä vanhana FMV, kun ne osteli silloin semmosen varmastikin hyvin unohdetun RTS kuin Act of War Direct Action, niin siinä oli just kans tämmösiä niinku live action cutsceneja, vähän niinku vaikka Command & Conquerissakin on, niin se niinku Puhaa kun sitä siihen aikaan, kun CD tuli, niin mitä meillä on 200 megabyteilta näyttelijöitä, niin se olisi niinku semmosia, että surkeita näyttelijöitä pahvi tuli itseissä tuolla vaan aivan naurettavia ja tommosia, että ja niinku tossa aikaisemmin taisi mainitakin toi Kuulin vanha tosiaan, niin hän teki aikanaan paljon videoita FMV:istä, Sewer Shark, Johnny Mnemonic, Big Namek, My Video, sarjan pelit ja mitä näitä kaikkia olikaan. Was in the arcade with Laserdisc, where they'd actually been better done than some of the early examples there. I was very sensitive to loading times. Even though I used PCs quite a bit and was used to them in that space, I thought of consoles as an instantaneous place to play video games, and I separated those in my mind. But certainly, the game industry was ready for the jump that a cheaper medium would provide. The memory inside cartridges is very restrictive. It's very expensive to kind of upgrade that. CDs opened this whole world of possibilities for really, really nice renders and even videos. All the magazines had hyped up that you could have CD music and anime cutscenes. I think it's kind of natural that that's the direction that it went, that all of a sudden when people realized that they could have hyper-realistic stuff, well, what's more hyper-realistic than pointing a video camera at someone? So, you know, you can get the best graphics on a CD that way. So like video in the game space started with Laserdisc, right? And then it kind of went away for a while. And then now with the advent of CD-ROM, it was like, we can do this at home. And that's kind of what kicked things off. Tää olisi tämä kuin se. Käytäänpä tuo vaikka viimeiseksi kuvaksi tästä pelistä ja eiköhän lopeteta se jo siihen. Eiköhän nyt sitten kyllä keksitä jotain muuta. Eiköhän itse asiassa muuta sitten voitaisiinkaan pelata. Muru! Onko sulla ehdotuksia? Mä äsken nähtiin ahvekään, tässä onko ahvekään Adventures, mutta en nyt tiedä.
Tästä pystyy laittamaan vaan huonommaksi, kun maailman paras peli pelattiin äsken ja platinoitettiin oikein vielä. Hyvä kun mainitsin Dragon Slayer, ja tossa olisi kyllä Dragon Slayer sitten. Hetkinen. Nyt tietenkin nopeasti. Otetaanpas toinen maailman paras peli. Vaan ostat on sitten, kun saisin 10 joskus, tai jos on joskus pienesti alessa. Aita 20 on vähän kuitenkin liikaa, mutta vähän se alennusta, niin sitten on hyvä. Tossa oli kyykky, tossa on rock'n'rolli, tossa on rock'n'rolli. Ja tässäkin on ihan helvetin hyvä OST vai mitä? Aion unohtaa tässä ampumisestahan ei tule edes ääniefektiä. Aina ääniolliset on niinku. Jos tästä yrittää saada platina, se tarkoittaa, että pitäisi päästä nää jokainen kenttä läpi ottamatta osumaan, niin siinä niinku nuomaamaan yksi ja pahimpia, kun niillä on vähän epämääräistä osua ennen kuin tulee lähelle, ne yntää tolleen päin ja niitä on aika paha väistää. Pääsee tänne kauppaan, tai miksi ei pääse, kun sitähän tässä on välillä itekin miettinyt, että sitä niinku, joskus mä luulin, että esimerkiksi nää, mikä sen tyypin nimi taas oli, mä taisin hakea tätä silloin, olis nyt just siinä kokoelmakliinissä, milloin mä niinku itin hakea tätä nimeä, mutta tää oliko se joku, mä en oo varma tän etunimestä, mutta sen jälkimmäinen nimi on ainakin B. Pontes, olisiko ollut Scott B. Pontes, et sehän on just niinku joka vuosi tosiaan niinku ite tehnyt tämmösiä niinku ihan kanssa niinku älyttömiä pelejä, mitä niinku on päässyt PSN-kauppaan. Ymmärtääkseni kyllä vaan Jenkeissä, koska itse on niitä ainakaan täällä nähnyt, mutta kyllähän Sego eilenkin viimeisimmässä videossaan kyllä näytti, että millaista shittiä täältä
niinku PSN:stä voi löytyä. Ei kyllä esimerkiksi tätä peliä näyttänyt, mutta esimerkiksi semmoisen pelin, mikä itsekin tiedän, että on ihan kauhean nähnyt siitä videota, kun se oli ensiksi vaan Steamissa tämmönen kuin Hentai vs. Evil esimerkiksi, ja niin, hän näytti Waifu Impactia, mitä ei oli kanssa sinä silleen, että yrittääkö sitä niinku hävätä ihmisiä luulemaan, että se on Genshin Impact vai niinku mitä, että kyllä kaikenlaista ihmeslokkia kyllä noihin kauppakapaikoille pääsee, että ei taida olla oikein kenelläkään julkaisijalla enää niinku mitään älyttömiä laatustandardeja, että onkohan meidänkin, että kun maksavat vaan sen submission fee, niin se riittää. Mä en tiedä yhtään mitä hän maksaa, joku just pelin saaminen PSN tai tuolla jossain vaiheessa Steamissa se oli silleen, että onko se, että 100 kun maksaa, niin saa pelin sinne niin, että hän Greenlight-ohjelmaa vai mikä se, tai ei se nykyään ole enää missä se Greenlight, se on joku muu niinku tolleen, mutta jossain vaiheessa se oli ainakin silleen, että maksat vaan 100, niin peli pääsee niinku ainakin tämmöiseen niinku setvintään, että ainakin jossain vaiheessa oli se Greenlight-systeemi, että jos sitten sai tarpeeksi positiivisia ääniä, joita kyllä pystyy ostamaan tai hankkimaan vähän niinku kiertojutuilla, joka on sattu sormeen, niin kaikkea paskaahan sinne pääsi. Digital Homicidein pelit, kun vielä niinku saatasi PSN:äänkin, niin Saamari sattuu sormeen kyllä jotain. Kun ei voi yhtään niinku pitää pohjassa, on pakko rämpyttää. Niin. Nää tämmöset jättiläät kohtaa. Kun se ammaa hitiin, niin hemmettä voi jo kärsimystä sormille. Tai kanteille melkein kaikista eniten. Olen tässä vissiin kuitenkin, että jos niitä ampuu päähän, niin headshotit tekis enemmän damagia. Joo, headshotit tappaa noin tehokkaammin. Jotain sentään, niin on tähänkin tehdä. Ai, se sai mun damage. Olisi voinut saada tästä vielä se no damage trophy. Mä en muista, tuliko se jotain semmosia vihollisia jossain vaiheessa olla jotain armoria, että niitä ampuu tiettyihin kohtiin. Näyttää siltä, että niillä olisi tommosta. Tässä vaiheessa melkein voisi kysyä, että kumpi kuolee ensin, kun peukaloni vai nämä tyypit. Toinen, yltävä. Varma, että miten mä sen tapoin. Olisi sitä jotain aivan, mistä heti kun sai pois, niin ai hemmetti, kävi jo ranteen kyllä ranteella. Ainakin kyllä
siihen voi tyydyttäytyä, ettei ainakaan ihan pelkästään ne hemmetin syöksyihmeryömiä tai ne semmoset niin tilanneet mulla tästä sitä profirunia, koska kyllä noin 2 ihme harniskoitua tyyppiäkin olis sen jo tehneet. No niin, se olisi laittanut toista anteeksi. Jos reeniä meitä oli viimeksi eilen, mutta en kyllä ole rannetta niinku tämmöseen tapaa harjoittanut kyllä pitkiin aikoihin. Ja mä tämäkin peli pelasin kyllä läpi yhdessä aiheessa. Mä niinku kun tää just läpällä ostin, mutta en muista, että se olisi silloin aiheuttanut näin kovaa kannekipua. Ai niin, tässä oli näitä tämmösiä side-scrolling niinku kenttiä kanssa. Unohdin ihan kokonaan senkin jo. Onneksi näitä tyyppejä pystyy tappamaan reippaasti täältä tuolla ruudun ulkopuolelta jo. Tää oli ensimmäinen kenttä, missä olisi oikeasti kanssa niin aika vaikeata saada se osumattomuus, koska nojampuu tommosia homing-ohjuksia, jota on tosi vaikea väistellä. Ja akkiimät, koska tätä mestariteosta ostaa, maksaa vaan 45 tai 11 senttiä. Riippuen siitä, onko alennuksessa vai ei. Ja tää kenttä, mä muistan tätäkin kyllä kokeilin pitkään saada osumatta, mutta tässäkin tulee tommosia niinku noita pommin tai homing noiden juttujen heittelijöitä tuolta noin tolleen. Toi räjähdyskin juttiinsa, kun se on niinku semmonen, vaikka se näyttäisi jo menevän ohikin, niin se silti osuu, ja on tosi paha väistää sille, ettei niistä ota yhtään osumaa. Ja noiden ampuminen ennen kuin ne ampuu, niin on kanssa hyvin hankalaa. Pitäisikö itseasiassa en mä tässä jumittaa yrittää saada ihan nyt ne osuu jo. Tappaako ne siellä vai? Taitavat tappaa. Joo, tappoilta. Niin tulee tossa tommonen pieni ääni kuitenkin siitä, kun saa noit hengiltä. Niinku syöksy mua päin ja en saanut osumaan siitä. Se oli aika hämmästyttävää. Toinenkin vahingosta. Ei oikeesti mitään vakavaa patinarmia yrittää. Aina pitää pakkeeni puhtaana tällaista Power Plus-pelutikin videopeliä. Enemmän kuitenkin kuin tää vai?
Niin onhan siinä kyllä varmaan, ainakin tuossa Definitive Editionissa tätä kyllä korkeammat tuotantoarvot, sen voin myöntää. Mutta kyllä tämä nyt enemmän peli on tässä sentään, tehdään jotain muuta kuin vaan valitaan noita vastauksia, mitkä nekin on sille just tosiaan trolleja, kun aina vaikka sulle annetaan 2 tai 3 vaihtoehtoa, niin vaan yksi on ns. Oikea, millä pääsee pelin oikeasti läpi. Niin kuin silleen, että näkee sen koko story. Missähän täällä olikaan se exitti? Oliko se oikeastaan? Kauhean niin kuin vähän vieläkin. Ja kaasuttaa ihan älyttömästi. Näin. Exitin vai tarviiko? Pääsikö oikeasti yltäläis? Oliko minä vai eikö toi tule yhtään lähemmäs? No siinä taitaa olla näkymätön seinä. Tämä exitti on jossain täällä muualla. Ei ollut tässä juoksuna ja perhana. Ai siinä oli exit. Ai oliks, niin toi oli jo vikakenttä. Niin no, siinä oli taas yksi laatupeli. Joo, ehkä nyt ei. Hetkinen, mulla nyt tosiaan nyt 7th level any damage ja 10th level ja mikäs tää sitten on? Okei. Hei, Gunduckin level 11. Okei. Ja ei nyt tarvitsis muutama kenttä päästä läpi ilman osu omaa ja sitten löytää toi Ducky juttu, mutta joo ei. Not really worth it. Mitäs muuta meillä olisi tarjolla? Joo, niin tätä versiotahan en ollut niin latinoitellut vielä. No, jos vaikka lähtäisi pelaamaan Klonoa. Tässä on ainakin mukava peli. No jo, nyt vähän niin puhuu siitä asiasta, mikä meillä ei vielä tekisi, eli nukkumisesta unimaailmoista ja tälleen, mutta miksipäs ei. Moro! Voisitko sä nytten kattoo, pelataan Klonoa? Miksei? Laitetaan päälle. Pitäisikö Twitchin puolella vaihtaa vuorossa olevaa peliä tässä vaiheessa?
No jaa. Ja onhan se Lupen kuvauksessakin semmosena NS-veittinä nyt sitten. Mukava peli joskus tokalla pelu. Alkoi ka. Just että meni kun ekalla meni niin, ja olin jumissa jonkun aikaa. Joo, mullakin oli Klonoa 2 joskus ekalla pelulla silloin aikan anaani jumihetki. Etenkin niissä vikoissa kentissä, kun on enemmän puzzle-painotteisuutta ja vähän enemmän joutuu miettimään, niin semmoinen en vielä kunnon pulmien ratkontaa tottumaton on teini-ekse tai esiteini-ekse oli vähän semmonen, että niin mitä ihmettävää oikein tässä on tekemään. Ja sitten kun lopulta hoksasi, niin että piti just tyyliin niin tuonne backgroundille niin sinne taustalle heitellä pommeja, niin vähän niin kuin, että mitä helvettiä. Ai niin, joo, tässä on jopa 2 peliä. Tiedän. Mulla ei eilisen TG:n poikia tämän pelin suhteen. Tässä peli enemmänkin se josta oli helppo tippua, kun piti osa vaihtaa jotka vei eteenpäin, ja siinä tässä pelin paras biisi. Toi kuulostaa vähän niin siltä, että oliks toi niitä sen Extra Visionin kenttiä. Se oli itse asiassa mulle, mä vähän luulin että ne Extra Visionit oli tähän vaan lisättyjä noita juttuja, mutta sitten kun hetken katoin Puutin pelailua Klonoa 2. niin siinähän totesi, että ilmeisesti ne Extra Visionit on alkuperäisessäkin peleissä, että ne saa just jos pelastaa noi kaikki villagerit tai niinku kerää noi jutut joka kentässä, mitä ne nyt sitten... Tai sekassa oli just on villagerit ja tokassa oli jotain muuta, en muista suorasti mitä ne mahtoi olla, mutta... Joo. Just vaan ite muistan, että niissä Extra Vision kentissä, niissähän oli just tosi paljon semmoista niinku hyppimistä silleen, tai semmoista, jos piti hypätä niin en muista oliko molemmissa vaan ainakin toisen pelistä Extra Vision piti just niinku silleen, että piti napata ilmasta niinku yksi tommonen lentävä vihollinen ja siitä
hypätään napata toinen ja sitten siitä hypätään ehkä tohon niinku helikopteriin, jossa heittää se pois oikealla hetkellä, napata lentovihonen ja sitten taas niitä käyttää hyppiä saman tien ylöspäin ja silleen se meni aika monimutkaiseksi jopa. Nyt alkaa väsyttämään jo. Jonkun aikaa pitäisi kyllä vielä saada jatkettua, että stream works its purpose, niin sanotusti. Tai niin sanoakseni. Tässä on ihan pientä sugar rushia, kun mietin, että tämän päivän jälkeen en luopuisi hetkeksi aikaa taas makeastani. Oho. Saanko just tuo kaikki jatkaa? Saan just. Joo, tuossa sanotaankin jo, että otetaan Next Visioni, mutta luulin tosiaan, että se olisi niin näihin vaan lisätty juttu, mutta ei, kun ilmeisesti ne on kyllä alkuperäisissäkin. Mutta itse asiassa vähän ennen kuin tää uusi julkaisu tuli, niin oli miettinyt itsekseen sitä, että pitäisiköhän pelata jossain vaiheessa Klonoa 2 läpi siten, että olisi niin yrittänyt siinä kerätä noin kaikki jutut ja just completeaa sen, mutta no sitten tämän myötä se tuli kyllä tehtyä. Koska vitosellahan olen kyllä tästä pelistä ton platinan saanutkin, että so I know I can do it. I can find them all. Mulla kyllä vaati vähän guidin kattomista, kun ne... Tämä musta ykkösessä nyt, mitä esimerkiksi kakkonen muistan, kun se yksi oli siinä niin kesken chase-sequenssin etualalla, niin eihän sitä meidän huomata edes. Ja täällä on näitä kohteita, se kädiköysluokka 2.5T.
Siis kirjailla Hammer. Hammersin hankin sitten, kun mulla on 62 patinaa, niin se on mainio pelisana patinna kosketekkeistä. Vaikka sulla on tuohon 6-8 sitten matkaa. Että tiedä milloin odottaa. Ja niitä takia pitäisikö munkin heittää, että sun pitää niin striimata sitä sitten, kun sä pelaat sitten. Semmoinen yksi ehkä pieni nillityksenä itsellä näihin klonaapeleina on vähän, eikä se, että toi klonaat clutter jumpi saisi toimia enemmän kuin tuplahyppyä, ja ärsyttää se, että haluaa painaa vaan nappeja tää perushyppy, niin sitten pitää vähänkin ihan pitkään pohjassa, niin sitten niinku, kun se alkaa jo heiluttelemaan noita sen siipiä tai mitä noin sen päässä nyt varsinaisesti lopulta onkaan. Kanssa, että hyppään olin jossain tossa tolleen reunalla ja luulen, että voit vielä hypätä, mutta sitten niin lipsahtaakin vähän äsen ja sitten ne rypisteletkin on ilmassa. Oho. Näitä kuinka hyviä nämä ulikin kuulutettavan. Yliamatoimeksi kukaan ei himaa, josta on joskus ylimä. Vaasi, koska oikeastikaan. Ja ajan katso. Joo. Ylihypettäminen mullakin on tappanut. Ehkä enemmän sarjoja kuin pelejä, mutta sarjoihin mun on hankalampi päästä sisään muutenkin, mutta kyllä peleissäkin on joitain sellaisia tapauksia ollut, mitkä on ylimyymällä vähän tehty mua semmoiksi, että no
Ehkä sitten joskus tai niinku silleen, että se semmoinen hypettäminen ei ole aika auttanut asiaa. Nyt esimerkiksi ainakin itsellä varmaan toi Witcher 3 esimerkiksi. Jotenkin Kadiusta kun katsoo, niin mulla tulee ihan mieleen, että jos olisi joku Ubisoftin entinen tiimi tästä vastuussa, niin sekin voisi olla just vaikka niinku tää eka Ravenin paisse Mr. Dark, niin ihan tulee mieleen joku, jolla jos juuri mielikuvitusta voisi nimetä ton Mr. Darkiksi. On siitä tuli aika iso kaveri. Se ei bossiin vaikuta mitenkään. Enkä mieti, että oliko se jollain tasolla edes hyödyttävää. Kääntyi niille noin paljon. Ohi. Oliko se nyt sitten joku Nintendo-bossi, niin kuoli 3 osumasta? Wani Waryu. Wani Wani. Samti Wawafu. Na? Yawakaru Manyu. Pipopi. Ahu. Dojiki. Natu wayu. Wafu. Manyu wafu. Ai se olisi ainakin Paavo Lipponen. On tai ei ole. Se on kyllä melkein jännä ja kyllä on jotain hyväkin juttu, että mikään trofi ei vaadi noiden kaikkien timanttien keräämistä. Jos olis vaatinut, sitten olisi ehkä voinut platina jäädä haalimatta. Tämmöinen tapaus. Ai!
Jätkälit. Ui. Näin. Avaimen tänne. Niinku nyt tässä striimissä vai? No, pari kenttää vedetty läpi, että ei nyt kauhean pitkään kuitenkaan. Auts! Putosin aikaisen lausuuteen. Kohta tulee taas game-over. Sen mä kyllä muistan tästä ekasta ainakin tässä tämä versio, että välillä tuntuu toimimaan vähän oudosti toi ring-räppi, että välillä se niinku toi reach on huonompi kuin luulisi ja välillä se ponnahtelee silleen, ettei oikein tiedä mihin se tarttuu. Tai tarttuuko ollenkaan. Hello, katsoin yli parempi kun Oskarit on tässä sun. On täällä vaan jotain välissä ja olikin outo, mutta tykkäsin kyllä. Ai jaha, sillä lailla. Toivotko, että Parvi voittaa jonkun Oskarin. Ja hyvää iltaa, Normando. Harvit on ollut seurassamme aikaisemmin, kun pelattiin maailman mahtavinta peliä, eli peliä, joka kertoo meille, että putkimiehet eivät käytä solmioita. Mua keskustelemassa käännetyn tekstin vaikeudesta ja vaan hukkuu känsissä ja omi kirjoitusongelmista. Ai, sellaista juttua. Joo, niin se on kyllä joskus just tommonen, että miten niin jotkut asiat niinku katoaa käännöksessä, niin kuin esimerkiksi siis, että tulee vaikka mieleen nuo japanilaiset pannit, mitä on tosi vaikea, ellei mahdotontakin niin kääntää vaikka suomeksi tai englanniksikin, niin muistan muun muassa oleni hyvin hämmästynyt siitä, tai olen edelleenkin hyvin hämmästynyt siitä, miten noin niinku Persona 4 sanoi Hedin vitsit, niin miten ne on saatu yllättävän hyvinkin niinku käännettyä englanniksi siinä mielessä, että ne on edelleen niinku just panneja samalla lailla kuin tuossa japanin kielessäkin, mutta siinä japanin kielessä ne on panneja siitä
sen japaninkielisestä nimestä eli Kuma, niin niin dubbiversiossahan ne totta kai on just tämmösiä niinku Teddy tai Bear vitsejä, että unbearable tai semmosia, että saiks mä en oikein kestä toi sana vaan elämään. Ei se on niin, että kun mä menen tänne, niin mä en ole avaa tästä. Joo, niin tähän meni tällä tavalla. Niin joo. Kyllä mun tonne kautta piti mennä. Juu. Veikkaan, että voittaa erikoisteosteita on ehkä Godzilla, mutta suurin syy oli, koska mä näen Ryan Goslingin I'm Just Ken hänet live enää vielä ihan teatterissa. Ai sellaista. Se on se kutia mua johonkin pohjien kohtauksia. Jaa. Sulle itse asiassa Norman olisi ollut tommosena freakinä tai elokuvan ovista kiinnostunut tosiaan maistua se Flummersdome Vertais, koska sehän on toi niinku full motion videopeli, tai vähän niinku pitäisi olla oikeastihan siinä ei oo kuin niitä still-kuvia, miinus sitten se intro, mutta se on niinku semmonen hyvin outo lintupeli. Tai melkein jopa lainausmerkeissä peli. Hetkinen. Mä olisin voinut pelastua tosta vielä ton vihollisen avulla. Oletko imas mut suoraan vaan? Tai tohon päästä. Se oli vaan noita. Ui. No siinä kyllä meni. Niin sen takia rokkoon, että tuhoutui toi vihollinen, et sieltä olisin kyllä saanut itseäni pelastettua joka tapauksessa. Ai! Ja. Ei tuolla teatterista aikoo että ihan elokuvat ja pääsen Oscarita katselemaan. Sitä kestää jo aamulla ja koulua olisi 9. No ei sitä yliopistossa olla. Yliopistossa oleminen niin olisi just niinku hyvä tossa siinä mielessä, koska eihän siellä ole pakko niinku on olla noilla luennoilla. Periaatteessa kaikissa muissa kouluissa pitäisi kyllä olla niillä luennoilla. Tai no, lukiossahan on joitain näitä kursseja, missä välttämättä kaikilla luennoilla ei tarvi olla, mutta kuitenkin, että mutta että teatterissa Oscareita katsomaan vai sillä tavalla? Tuon englannin diskoisemassa jakaa tekstiä suomeksi, koska
Se, joka puhuu, lukee suo. Ei olisi reilua muille, että joutuvat lukee tekstejä sama kuin toisessa kädessä. No tietysti ihan nykyään varmaan kyllä pystyisivät aika helposti saamaan ne tekstit käännettyä. Tai joko joku chat GPT tai vastaavan avulla, tai sitten iskemällä niitä lauseita myös tuonne Google Translateen. Mutta etenkin varmaan ei chat GPT ja näitä, että niinku mun tekoälyllä osaisi kyllä aika hyvin varmaan suomeakin kääntää. Yhdessä paikassa on työntekijä, niin siten nämä ei tule. Ai, sellaista juttua, jaa. On se jännä, että Valvontastriimissä, no oliko sitten sen takia, kun otsikkona oli Just Chatting, niin heillä 3 vai 4 uutta ihmistä eksy paikalle. No nythän siellä sitten joku nopeasti moikkasi, mutta muuten niin Twitch-chatti on ihan tyhjä. Olisi hienoa tuo aktiivin välillä oleskelu siellä puolella. Röystiä ja muutakin kaasua kyllä riittää nyt. Yksi timantti jäi miten. Ei kuitenkin joo, se tiedähän kyllä itse asiassa mihin kohtaan. Vaikka siinä ei kyllä ole nyt mikäs mitään väliä. Rowdy. Ja menin edes kontrolli elämää 2 kanssa Ahti, joka puhuu Ralf. Mä en tiedä, joka ideomit. Ei käännetty aika suoraan. Hienoa miten ne pelepraaneet tyypit on tykäneet hahmosta. Niin se heittelee näitä, mitä se ainakin sanoo, muistaakseni Suomi-Finland pelikelejä. Ja niin kunnon semmonen, että no muuten en sitten tiedä, että mitä siitä replasta ajattelee, kun tietää, että Remedy on tuomalainen, niin se olisi niin semmoisella niinku piilovikkuna näin suoraan sanottuna, että se, että miten se
kontrollin päähenkilö Jesse, niin sehän miettii ahdistasi yhdessä kohtaa, että minkä maalainen se tyyppi, että se on niinku, että veikkaa, että ruotsalainen, niin se on niinku semmoinen, että eli jos niinku ei tiedä sitä suomalainen firma, niin joku suomalainen voisi olla niinku, että ruotsalainen muka mitään helvettiä, että höpötät siinä. Pääsin yli. Toi on loppu, että... Joo, se oli sanottu jo. Okei. Ai se... Tota jotain ainakin luotakkain, jos tuolta tulee ton viholliset aikaa, toinen lähtee vaan tonne oveen ja lähtee vaan helvettiin. Ettei toi ollut maali, että jäi löytämättä noita villakireita, mitä noin olikaan noin. Ui! Stunnata. Stunnata. Onko se sähkö stunnattua vai? Kyllä se pitäis sitä stunnattua, koska se pitää kuitenkin... Niin. Sinä teeks mukaan. Näin.
Koulussa aina tontattiin jotakuta, jolta kysyttiin kysymyksiä, sitten itse tiesin, oltiin jotain, että tiedetään. Ai nyt oli ihan se jo Osvaltin sitä äitiä vastaan vissiin heti tässä. Ylkeä mama fisu. Naista sen aviomiehellä. Joku on putkimia. Joku vihokius tuodaan esille pointteja ja tehtävä. Tavallinen talonmies tunneltava Martti Suoso on yllättävän hyvä laulaja. Asiasta toiseen, koska oli se Ainakin kakkosta. Enpä oikein tiedä. Itse asiassa tää mun yrittäjäsuunnitelmana oli niin vähän tämmönen, että tässä näin maaliskuussa jossain kohtaa olisi pelattu Silent Hillia. No itse asiassa miksei niin tavallaan siihen liittyen myös sitten ehkä klonoa. Alkaa olla tosi tällaisen tänä vuonna kakkosta, koska mietin niinku pelata Silent Hill 3 läpi, koska haluan pelata sen ennen kuin Silent Hill 4, mitä ehkä sitten voisikin kenties pelata tuolla Halloween-aikana. Ja syy miksi haluan pelata Silent Hillia tai ylipäätään niinku kauhupeliä maaliskuussa on se, että Konamihan joskus aikanaan, kun niiden piti julkaista toi Silent Hill Downpour ja toi Silent Hill HD Collection ja sitten Silent Hill elokuva ja sitten vielä tämä Silent Hill Book of Memories, kaikki saman kuukauden aikana, Month of Madness, niin ne piti alun perin olla lokakuu, olisiko se ollut 2009 tai 2010, mutta sitten niinku
kaikki muut projektit muistaakseni siirtyi, paitsi toi elokuva ja sitten taas niin nämä 3 muuta tai ainakin 2 muuta Puko Memorista tulee myöhemmin, mutta ainakin just toi HD Collection ja toi Downpour julkaistiin sitten maaliskuussa ja se oli tää Mango Madness, mikä oli yksi huonoimpia markkinointikampanjoita, niin sitä niinku parioidakseni ajattelin, että maaliskuussa voisi pelata ton Silent Hill 3 ja sitten jos vähän muutakin tätä kauhua, niin ehkä tosiaan sitten myös Alan Wake 2. Pitäisikö mahdollisesti sitäkin silleen jatkaa, vaikka periaatteessa sen oli tarkoitus olla vaan sellainen niinku esihittely striimi, missä just semmosena niinku ns. Omana julkaisuhaippina, koska tosiaan sen pelin suhteen omalle ehmä ojatta, mutta kyllä kai sitäkin voisi jatkaa julkaista, joskin kyllä periaatteessa kai, tai no varmaan, mutta tosiaan nyt ei varsinkin kun itsekin kuuluu jo, että siellä on se ahtia tolleen, niin ehkä sen kannalta pitäisi pelata kyllä Control ensin, että varsinkin kun Controlilla tuossa toisessa lisärissä tää AWE, niin siinähän vahvistetaan just se, että ne sijoittuu samaan universumiin, niin joo, kyllä tosiaan niinku tossa Controlia kun pelaa, niin kyllä siinä vahvat semmoset vivat tulee, että joo, ahti ei oo mikään ihan perustalonmies kyllä, että muistaakseni oliko siinä niinku sekin, että no ensinnäkin ahtihan on töissä hyvin erityisessä paikassa, se Controlin tapahtuma paikka se Oldest House, mutta ja just se Federal Bureau of Control, niin mielenkiintoisia shittiähän nekin tyypit näkee, mutta kaikista päätöksiä, kun siinä on semmonenkin juttu siinä Controlissa, että kun jossain kohtaa se päähenkilö Jesse puhuu ahdista jollekin muille työntekijöille siellä, niin ne muistaakseni ei tiedä koko tyyppiä, että kyllä se taitaa tosiaan olla jotain vähän muuta kuin vaan joku perustalkkari. Ja Alan Wake 2 suhteen muutenkin voisi olla myös ehkä järkevää pelata Alan Wake 1 läpi ennen sen jatkamista periaatteessa, kun itsekään en muista. No en silleen, että nyt ehkä kaikkia näitä torinoita olisi välttämättä niin tärkeää muistaa perusasiat nyt kyllä muista, mutta en ole kuitenkaan pelannut sitäkään peliä vuosia läpi, ja kun siitä toi Pleikka 4-5-versio löytyy, niin mikäpä siinäkin just kanssa olisi, että päässyt ähkystä jo sen verran, että voi yrittää saada itselleen lisävirtaa pienellä napostelulla. Palapelin palasia tai villagereita vai mitä nää siis onkaan, niin
löydettävänä. Ups. No niin, liikkuuhan se. Liikkuuhan se. Tiedetään. Katsotaan itse asiassa noin. Joo, tutori oli pois jo, minä semmosia tarvii. Hyvin tuttu peli tämä kyllä, että... Vähän miettiä, että... Tämä uudestaan näköjään on. Au! Tule sinä sitten lähemmäksi. No, Windows. Diamonds. Tai Games, mitä noit lopulta ovatkaan. Siis alun perin niin olen pelannut läpi just nimenomaan siis sen alkuperäisen 360 silloin 2009 en haluaisin sanoa. Remasteria en oo pelannut läpi vielä kertaakaan, mutta ei se nyt ole oikeastaan yhtään sen, tai ei se ole yhtään sen erilaisempi ihan vaan just
aparennetut resoluutiot ja tälleen, että se ei ole mikään RE2 remake tai remaster siis silleen. Niin tai eihän se silloin nyt remake olekaan, vaan just remaster, että ihan syystäkin tuntuu, että tässä kohtaa tuli au! Mut tosiaan joka tapauksessa niin alkuperäisen mä otan läpi silloin aikoinaan. Ja remaster-versioita en vielä. On hyvä. Pystyn löytämään jostakin vielä tuo viimeisen asummissi. Takaisin. Tässä tilataan veteen sinulta, se perse. Ei saa tästä myös se jättiläinen vielä tappaa, kun se siitä saa muuttua metsä. Huomaa. Tässä on missä. Jeps. Kyllä vain myötä päälle. Ai jaahas. Kokeiltu siellä valtuuksia atakkiin vai? Tai ei valtuuksia vaan valtaa. Akki menee kohta niinku kun tossa tosi niileen Harmonista tai Extreme Ghostbustersissa voi sellainen jakso, missä oli tämmönen pikkuluokan varas, joka oli vähän semmonen niinku kierroinen tai vähän niinku semmonen, että oli lainalla joskus jotain niin muuta rikollisilta rahaa, mutta ei sitten välittänyt maksaa takaisin ja muutenkin oli vähän tämmönen niinku DV-vastuutaan välttelevä tai tämmönen liero, niin se sai käsinsä tämmösen putsukaan täynnä semmosia riimuja, joita jos joku ihmiset kosketti, niin ne vaan napattiin tämmöseen demoniulottuvuuteen orjiksi, ja sitten kun se sai kuulla, että hän niinku pystyy pitämään kädessään niitä riimuja ja antaa muille ilman, että häntä kutsutaan sinne demoniulottuvuuteen, niin sitten kun se kuuli sen siltä demonilta, joka niitä niinku vei sinne ulos. Se on niinku, että riimujen haltija. Joo, kuulostaa hyvältä. Mulla on valtaa.
Onko tuo haiku vai tää peli? Itse asiassa vasta nyt oksaa taas sen, että mun naamani on noin sydämien tiellä, että voisin mennä takaisin. Voisin mennä taas alalaitaan vaikka, niin ei pitäisi peittää mitään kovin crucial informationia. On hyvä noi sydämetkin kutakuinkin näkyy sieltä alta, mutta silti. Käyttöpaikan minun päästä niin. Au! Ui! Ui, joka joutuis muuhun. Shit. Ei. Koitin kohtaloksi. No nyt sain pelattua notkosta ton vihollisen avulla. Tästä niin ja nyt mä olisin, joo. Jaha, tanha. Systeemi.
Mistä se tuli? Ja mikä se oli? Ai. Mitä? Eikö se oo kiinni? Ai niinku se on... Se on semmoinen juttu, että se nopeasti kiinni pitää kiinnostaa sitä kohti jo tässä. Tällä tavalla. Ja sitten... Puzzle. Onks toi... Taitaa olla retkuilijoita, joo. Vitsi. Niin sillä, että haukkusin tän pelin kontrolleja, jotenkin tulee mieleen tästä mun häsläyksestä. Varmaan senkin takia, kun kattelen kyllä paljon hyvinkin usein noita retkun näitä erinäisiä Nesurakka-jaksoja. Nyt kai niinku sen just takia, kun uusia ei tullut viime viikolla, ja muistaakseni tosiaan, niin mitä ymmärsin, tulee tälläkään viikolla vielä muuttopuuhien vuoksi, niin katsoin sitten vanhoja, ja yksi mun suosikkiani, mikä justiinsa niin tuossa vähän aikaa katsoin, on tää Swordmaster-jakso, ja siinä kun on tää kohta, että taas oloikkaa Petteri näillä kontrolleilla, kiire taas huopistaan. Gotta fly ja juoksee päin seinää. Fucking idiot. Jos vain muistan oikein, niin tuo pitää kääntää. Ja tuo pitää kitkeä noin. Aikuinen nen. Huomitaan, kun se tunnistaa olevan puuttunut.
Sanakäänne. Se näkyy se muna siellä taustalla. Jossakin. Se on just täällä. Saanko sitä jotain muuta vai? Sitten saa. Pelastetaan neito hädässä. Se kasvaa. Right. Nyt ole vihainen. Nyt oli vihainen, tulee ihan mieleen. Meidän toi
The Mask piirretty, kun Walter jossain kohtaa nakkas Maskin helvetistä, tulee ui appuku ja kumian anka yllä väkässä tulee ja sanoo, että nyt ole vihainen. Hello, tapasin baarissa ihanan tullut. Se olen ihastunut. Hetkinen. Sirius käytti baareja. Heissä mitä? Oleks... Niin hetkinen. Oleks minä nyt taas ihan niin kuin hukas assa, kun en pysy yhtään kyllä siitä, että miten en tee nuorimaiset siellä ikäännystä, mutta oletko sä jo juonti-iässä vai Herran Jumala sentään? Ja vai että turkulaisia naisia siellä tavoitellaan, että sillasta. Ja pääsi kuitenkin siis ihan just niinku kun ihan puheisiin niin tämän kyseisen naisen kanssa tiedät, että on turkulainen vai murteestako kuuli tuon what? Henkeä pelastamaan se sitten sanoi, että sinä olet elossa, isoisä, ihanaa. Ja sitten on vaan, että ei. Joku mielestäni en oo Sirius on siellä alla reagoinut, mutta Sirius, jos et eilistä, niin tämmöistä pientä ginkatrivia kysymystä kuullut ja haluaisit yrittää ratkaista siis sitä, niin ilmaisen halukkuutesi, niin voin esittää uudestaan eilen ennen heittämään tämmöisen hopeanuoli trivia kysymyksen. Ai! Au! Mitä näihin oviin meneminen tässä on? Jotenkin niin hankala. On niinku ihan siinä oven reunalla, mutta pakko mennä ihan keskelle, että suostuu päästään sisään.
Ai. Läpi lopusta. Parempi. Sinä olet synnynnäinen narri. Parempi kuin se paksumpi narri. Kummituksia perkele. Kummitus. Ah! Ei. Joku saatelee niin helposti välillä. Ei.
Justko niinku... Riitsi vai? Se ehkä on niin, tapattaa itse, kun meni huttoon. Hempe. Tulee se takaisin. Ei niinkään mukaan. Se voisi tulla takaisin. Mä en vois sillä lentelijälläkään vaan Niin se sitten pitää tehdä. Ai sitten. Lentelijältä yksi piissi on voinut saada. Ei! Ei! Se oli maali. Fuck. Vähän siellä ylhäällä oli joku tasanne, niin luulin, että toi olisi vienyt sinne, mutta eipä vienyt. Tämä on kyllä ehkä valvontastriimille vähän aikaista, mutta mä olen sen verran, mä oon poikki, kello tulee kohta 4, ja mä luulen, että mä voin tästä kyllä vielä mennä tonne sängyn pohjalle ja makailemaan pitää itseäni hiukka hereillä, niin lopetellaan tältä illalta nyt sitten jo tähän. Ja seuraavalla kerralla sitten, no, paha sanoa koska ja mitä, näin niin kuin siinä tapaa, mutta eiköhän sitten taas viimeistään todennäköisesti viikonloppuna tai perjantaina, ehkä lauantainakin, niin jotakin niin striimailua aikaiseksi saada. Mutta nyt sitten en tältä illalta niin niille, jotka siellä vielä roikkuvat, ja teillekin, jotka olitte mukana, jos tätä jälkeen katsotte tai lurkkaatte tai jotain, niin hyvää yötä ja nähdään taas.